yritän täältä sitten saada tuon kaupallistettua. Mä en ole onnistunut sitä tekemään tuossa puhelun aikana. Vielä ei kukaan siellä seuraamassa. Joo, toimii. Mä oon vissiin ekas. Nollana vielä näyttää toi mittari. Onkohan tästäkin toi riipeidi mennyt? On tää kyllä niin surkeeta. Nyt siellä on yksi katselija. Mä en saa tätä kaupallistettua, kun onks mulla ihan niinku tästä ois... En tiedä, miksi tää hidastelee tää toinen puoli. No päivää. Te ootte nyt täällä Helsingin Hakaniemessä. Mä yritän saada kaupalliseksi tämän videostriimin toisella kännykällä, mutta vähän tuntuu ongelmia olevan. Mä en osaa laittaa sitä kaupalliseksi tätä videostriimiä sillä vehkeellä, millä mä oon käynnistänyt sen striimin, niin kuin nyt on mobiilista kyse. Tää vaan pyörii tää ympyrä tässä näin. Ei oikein pelaa. Pyörii vaan ympyrää tässä näin. Pitäisiköhän avata tää sovellutus uudestaan. Tää ei näytä yhtään mitään. Tälläkin voisi aloittaa liven kahdella puhelimella. Olisiko vähän hyvä? Ei tää nyt toimi. Tästä on varmaan mennyt taas toi prepaid. Pitäis taas 5 € ladata tonne. Joo, ei onnistu. Jollekin pitäisi lahjoittaa salasanat, niin sä vois sitten etänäkin vaikka hallita tätä. No terve. Ai, kato, hei, terve. Mulla on täällä, kato, seuraa, kuule. Tuolla on yksi kaveri tuolla ensimmäisenä tuolla chatissa. Tää on hieno kaveri. Tää on mun striimiä ja mun YouTube-uraa oikeesti tukenut taloudellisesti. En nyt sano missä muodossa, mutta tästä ei kyllä onnistu tästä. Mutta sen voi sanoa, että voitte vaikka soittaa live striimissä. Tää on mun faninumero, minkä mä numeroin muista ulkoa. Nyt tapahtuu sellainen ihme, että mä ostin shortsit tänään ja mä en tiedä, onko mulle kasvanut ihan oikeesti vyötärö. Kun nämä shortsit pysyy mun jalassa ilman mitään vyötä. Nyt mä tosissaan testaan, kun mä laitoin tämän painava 20 000 mA powerbankin tuonne taskuun. Ja vieläkin nämä shortsit pysyy mun jalassa. Katsotaan, kuinka käy, kun mä lähden liikenteeseen. Kyllä, shortsit ei ole vielä liikkunut yhtään alaspäin. Lähdetään menemään. Mä halusin ihan tulla katsomaan merta. Merta tässä halusin tulla katselemaan. Kato, tuolla kuuma ilma täällä. Niin tuolla, juu, niin näkyy. Se on aika kallista lähteä tuon matkaan mukaan. Mut näitä shortseja voin kyllä suositella, että jos nää oikeasti kestää. Niin kun, näissä on niin hyvä toi kuminauha, että ei tipu tuonne polviin. Vaikka mulla on toi 20 mA powerbankkikin tuolla taskussa. Ja oikeassa taskussa on lompakko. Tästä kohdasta Helsingistä mulle tulee aina mieleen, kun me asuttiin tuossa Kalliossa 4. linjalla. Porthaanin kadun ja 4. linjan kulmassa. Äitillä oli tapana, tuossa oli kato mattojenpesupaikka. Niin mä olin ihan semmonen pieni poika. Niin yksi äidin sisko, joka on jo kuollut, niin se kerran niin kun tuli valehtelemaan, että meidän matto oli lähtenyt tuulen mukana niin kun leijalle tuonne ilmaan. Ja tiedätkö, kun pieni poika uskoo, onhan siellä vieläkin mattojenpesupaikka. Toi on ollut tuolla ihan 70-luvulta lähtien toi matonpesupaikka. Siellä se on mun äitinikin pessun mattoja, niin
Mä pikkupoikana aina kattelin sitä, kun täällä kuljin rannassa, että onko siellä muidenkin ihmisten mattoja sitten lentelemässä. Mä tässä tälle kaverilleni kerron aina vähän ohjeita, että ei nyt paljasteta vielä, mutta kato jotain semmosia niinku vaikeita paikkoja, tiedät varmaan. Kyllä. Noita staffia varten. Meillä on tässä Joosepille vähän niinku... Geokätköilyt. No joo, vähän sellaisia. Tehdään pieniä jekkuja. Onko Joosepin tarkka vainu sitten niin tarkka? On hauska sitten seurata Joosepin striimiäkin, kun se täällä kulkee. Löytääkö se meidän purkit? Olisiko hyvä johonkin tuommoiseen puun oksaan laittaa? Harvemmin tölkkejä niihin laitetaan. Yleensä ne on roskiksen päällä, kun on viksu ihminen, joka on jättänyt sen. Tähänkin on tullut joku juottola. Noit on paljon nykyään. Niin on, nähän on ihan rannat täynnä kaikki. Siellä on siellä Äänekoskellakin tullut semmoinen konttiravintola. Tonne on hyvä tonne sähkökaapin taakse. Ei ole Joosepillakaan semmoista ammattilaisen roskienkeruukeppiä. Siellä jotkut ui. En lähtisi täällä muuten uimaan oikeasti. Pikkusen tykkää vähän puhtaamista vesistä. Joo. Lämmintä se nyt on varmaan. Tai tässä kyllä aika avomerta. Niin, mutta toi vesi, niin ei enää ole. Niin. Kuinka paljon tuolla kaikkea huumeita käytetään ja sitten ne valuu tuohon lähivesiin? Ei kauheasti innosta. Meillä on siellä Keski-Suomessa pikkusen vähän puhtaampia vesiä. On, ja järvi on aina mun mielestä kivempi kuin merivesi. Silloin kun minäkin olin lapsi, niin mä hirveästi Helsingissä uinu. Et uiminen oli silloinkin, niin kuin, mä kävin jossain Nurmeksessa uimassa. Mistähän kautta se Jooseppi on tässä kohtaa kiertänyt? Tuolta. Sitten menee ihan näitä kaita. Joo, se on aika synkkä paikka, kun siellä on ihan keltaiset ne valotkin. Onko teillä noita valkoposkihanhia siellä? Ei oo, ei oo. Eikä ollut tuolla, missä mä nytkään olin liikenteessä, niin ei ollut sielläkään. Noita on vähän tässä nyt, mutta sitten kun niitä on oikein riasaksi saakka jossain tuolla pelloilla, niin... Tuossa olisi muuten tuon sähkökaapin taakse voisi laittaa yhden. Ei se Joosepikaan aina näitä kaappien takapuolia käy katselemassa. Tehdään Joosepille vähän tämmönen geokätkörata. Onko siellä joku semmoinen vihreä purkki? Joo. Vai sinivihreä? No laita se sinivihreä, kun tuossa on vähän ruohoa. Tuonne nokkoseen alle, älä vaan ittees polta. Niin. Joo, tollaan. Se ei näe. Se tulee tuolta suunnasta, niin me tiedetään. Niin se toiselta jää mahdollisesti huomaamatta, että huomatkaa tämä sähkökaappi. Mikähän tämä numero muuten on? Täälläkin on. Täällä on kanssa noin pikkupinskut käynyt täällä. Ne on kaikki merkinnät repinyt pois näistä. Noi ei ole meinaan sähköyhtiön merkintöjä noin ollenkaan. Mutta Jooseppi, me tiedetään Joosepin kulkusuunta, se tuolta tulee, niin toi jää huomaamatta tuo tölkki. Toivotaan, että täältä sitä ei kukaan ole. Katteleekohan Jooseppi meidän striimiä, kun me tämmöistä tehdään. Se on aina, kun sen kommentoi jotain, niin sanoo, että juu, että se jäsenmaksu on maksamatta, kun sillä on tilinumero siinä striimin kuvauksessa ja sitten se on vaatinut niitä tilinumerolla suoraan niitä jäsenmaksuja. Sillä mukaan niin kun saa sen kommentointioikeuden. Mua se ainakin haukkuu aina joksikin robotiksi. Robotti vanhanen. Tuollakin on hyvä paikka tuolla portaiden alla, mutta se on liian lähellä edellistä. Kyllähän noita... Tää kun talkkari, se on jotain noitten talon huutiin, niin sit siellä talkkari käy hakemaan. No, se on aika vaikea paikka tommonen, jos se on semmoista pihtiä. Niin...
Sitten Jooseppi ei koskaan kattele noihin roskisten sisälle. Musta se on täysin amatöörimäistä. Ja sitten toi Sellin huoltoasema. Ei se tästä myös. Se menee jostain tuolta parkkitalon alta. Tuoltahan menee, kato mistä ne autotkin kulkee. Eikö tää mene suoraan merihaan tästä? Nykyään se on mennyt tästä. Kyllä tuoltakin pitäisi päästä. Ai jaa. Sitten kun mä oon kattellut niitä talvisempia striimejä, niin se on yleensä mennyt tuolta, missä on niinku autot pysäköity. Mulle tulee aina Joosepista mieleen, että se on joku tommonen israelilainen pappi, jolla on niin komea se parta. No niin, nyt mä näen tämän meren. Nyt mä voinkin lähteä Suolahteen jo takaisin. Hei, tuossa on sitä mustaa kultaa. Joo. Tällä lämpenee Helsinki. Joo, mä oon nähnyt niitä laivojakin. Mä en muista enää niiden laivojen nimiä, mitkä niitä toi. Siinähän tuli aina hiililaiva sinne Salmisaareen, siihen kaapelitehtaan viereen. Sitten sieltä lähti se kuljetin sieltä maan alta sinne lämpövoimalaitokseen, mikä oli siellä, sit kun lähtee toi länsiväylä. Siellä taitaa muuten, viedäänkö me, onks toi vapaata riistaa, toi tölkki tuolla? Täytyy kysyä, se on aika kaukana siitä, että se on edelliseltä asiakkaalta jäänyt. Onks tää teidän? Saa ottaa. Kiitos paljon. Käveleekö Jooseppi koskaan tästä näin? No, mä tosiaan, jos totta puhutaan, niin mä en muista, mistä se parkkihan ilmi. Silloin kun mä ensimmäisiä asuntoja Helsingin... Olisiko se tästä? Niin se menee sitten kuitenkin tuonne parkkihalliin. Kun ensimmäisiä asuntoja, kun mä Helsingissä haeskelin, niin koto äitin luona asuin silloin vielä, niin mä täältä kävin kattoo merihaastetta, semmoista opiskelijaluukkuun. Se oli aika synkkä, siellä oli yksi ikkuna siinä kyseisessä huoneessa, se oli jossain 1,80 metriä korkeudessa. Että olisi pitänyt niin kuin sängyn patjalle nousta, että jos olisi niin kuin ulos halunnut nähdä. Aha. Kyllähän sieltä jotain valoa tuli varmaan sisään. Sitten siellä oli jotain lastulevyseiniä, ne oli niin kuin potkittu niitä reikiä täyteen. Mä olin tehnyt jo nimittäin vuokrasopimuksenkin, mutta sitten mä peruin sen ja antoin sen peruun. Vähän kyllä ne purnas vastaan, että kun sä oot tehnyt tämän sopimuksen jo heidän kanssa, mutta kun mä samana päivänä sen peruin, niin ne antoi peruun. Se oli jostain, mikä se nyt noita HSI, eikö se Helsingin yliopisto joku sen niminä, niitä vuokraille, noita opiskelijoille, noita kämppiä. Mä olin silloin jo Helsingin puhelimessa töissä ja mä perustelin sen sillä, että minkä takia mä en voi missään solussa asua. Koska mä joudun käsittelemään tietoturvallisuuden kannalta arveluttavia tietoja, että joku kämppis olisi voinut sitten ottaa ne tiedot multa. Korppuullahan silloin aika pitkälle tiedostot oli, niin oli aika helposti hakkeroitavissa. Ei ollut näitä 256 sanan salasanoja, mitä tänä päivänä on. Tuolla näkyy aurinkopallo, olisiko se tuohon suuntaan? Kyllä se tosta se kyllä kävelee. Joo. Siitä mä ainakin nähnyt sen kävelevän. Mä itse kyllä kävelisin tuota pitkää siltaa kautta, enkä tästä tosiaankaan. Minusta tää on aika synkkä paikka. Tuollakin joku pommi. Joku laatikko siellä oli, en mä kyllä lähemmin tutkimaan. Yhtään ei siedä ottaa mitään tavaroita puntoon. Näit sä miten täynnä se oli? Niin. Olihan siinä jo. Raivaussahat ja kaikki. Niin. Mun pitäis vaan löytää siihen brukkeriin, niin pitäis löytää siihen raivaussahan se vaihde. Ja sit se jälkimmäinen putki. Sit se olisi täydellinen. Se ei ole mikään kauhean laadukas laadukas leikkuri se raivaussahan, nimellähän sekin menee.
Täällä on, sit kun on tota, meri menee, tai silloin vielä kun meri on avoin ja tulee pakkasia, niin tää on tosi, tosi kalsee tässä kävellä, kun tästä viima käy läpi. Oletko sä vielä tämmöisellä skuutilla? En ole mennyt. Ei edes houkuttele, kun niin pienet pyörät ja painopiste liian ylhäällä, niin ei edes houkuttele. Kyllä mä sähkömopon kyytiä on saanut. Tästä ei oikein voi sanoa, mistä Jooseppi menee, kun nämä muuttuu vähän väliä, kun tätä tietä vielä perusparannetaan. Niin. Missäs mä näin tänään ihan uutta asfalttia? Kun mä autolla ajelin, niin jossain oli ihan uutta asfalttia, mitä pitkin mä ajelin. En muista. Itse kun noin nuoret tupettajat, ne on niin innoissaan, kun ne rupeaa tekemään jotain tupea. Niin kuin Josu. Onko sä sitä Josua kattele? Jusu, niin. No, mä joskus. Siitä sä saa paljon niin kuin seuraajiakin, kun se on niin kuin ihan täysillä. 110 käy, kun se selittää jotain asiaa. Niin. Ei enää vanha jaksa sellaista. Siellä olisi taas sähkökaappi. Laitetaanko sinne yksi piiloa Joosepille? Tuossa olisi toinenkin, mutta toi on vähän kauempana. Pitäisikö meidän Joosepille antaa sitten joku palkinto, että jos kaikki nämä meidän piilottamat tölkit löytää. Hei, tässä on just tämmöisiä kiviä. Tonne kato kiven väliin. Mä nostan tätä kiveä sinne. Hyvä, hienoa. Sieltä ei moni huomaa tuota. Olisiko vaikka Joosepille tunti ilmaista snookerpöytä aikaa? Pelaatko sä snookeria? Harvoin. Joskus on, että sä katso snooker. Kasipalloa vaan. Niin, se on ihan eri peli. Tuossa oli tuossa kalliossa, siinä toisella linjalla, siinä oli ennen tuota snookerhalli. Oli siellä biljardipöytiäkin, mutta viimeis kun siellä on käynyt, niin oliko siinä joku mattoliike vai? Siinä ei ollut enää pelihallia silloin. Sitten mä pelasin jossain muualla pelasin kalliossa. Olikohan se Porthani kadulla? Se osasi paljon paremmin se säännöt, se mun kaveri, kenen kanssa silloin pelasi. En ollut silloin kauheasti lukenut näitä sääntöjä. Nämä ei lapsenakaan houkutellut nämä uimaan nämä Helsingin rannat. Mä oon koittanut siis muistella, missä mä olisin Helsingissä joskus rannalla uinut. Oletko Hietsussa? Kyllä, siis yksi tai kaksi kertaa ehkä. Kallahessa, Hertsikassa. Ja. Kyllä mä aina jonnekin vähän kauemmas oon lähtenyt. Lappohja, siellä on paljon enemmän uinut kuin jossain Helsingissä. Siellä on hienoja uimarantoja. Olisi tehnyt tosi paljon mieli, kun Helsinkiin ajoin tänään, niin poiketa Lappohjassa. Siitä olisi tullut joku 50-60 kilometriä. Kyllähän Pohjois-Espoossa on jo tosi hieno järvi. Ja kyllä, joo. Sitten Vantaalla on se kuusi järviä. Joo, mutta mä tykkään meressä uida. Siellä on meduusoja siellä meressä. Ja Lappohjan se aika nopeasti syvenee sitten se, kun se siinä rannassa, niin siinä on semmoinen 10-15 metriä korkeat hiekkavallit. Niin se profiili jatkuu sinne veden allekin, että siinä ei tarvii kävellä niin kuin jossain tuolla pohjoisessa, kun on isoja hiekkarantoja, niin saat kävellä 30 metriä, että alkaa niin kuin nivuset vähän kastumaan. Mitähän tähän tulee? Uusi silta? Kyllä vähän vaikuttaa siltä, että tähän tulee uusi silta. Että tää silta on jo palvelu. Siinä on kovasti tuota raudutushommaa kyllä. Saavat ukot varmaan palkkansa kyllä. Ja Vispiläkin on liikenteessä. Toi oli silloin ihan uutuus toi Vispilä. 90-luvulla. Se tuli toi Vispilä just silloin joskus 92.
Se oli jo 94 säännöllisesti liikennoimatta. Mä en tiedä, onko toi se sama Vispilä. Se meni, se oli ihan nimikin, oli Vispilä. Eikö tunne olisi hyvä tuonne portaille jälleen? Niin, kun siellä on toi sähkömuunte. Se joutuu Joosepi hyppää tuon rakennusaidan ylikin. Se on hiekotusastia. Laitetaan se ihan tuonne aidan taakse. Toihan nousee ihan kevyesti kädellä nostamalla. Se oivaltaa, kato, että nyt se käy kaikki noi sähkömuuntajat taustat sitten läpi, kun se lähtee kierrokselle. Jos se nyt noita ensimmäisiä edes löytääkään. Mä voin nostaa tosta. Mä serjäteasemille tottunut menee kaiken näköisten aitojen yli ja alien. No, tässä on laitettu jäykkään sinne. Nyt sä pääsit sinne. Mihin sä haluat? Tuonne sen pylvään ja tuon sähkötolpan väliin. Eikö siellä ole? Tänne toiselle puolelle. Joo, sinne. Se on oikein hyvä paikka. Sieltä ei muuten näykkää, jos et sitä tiedä. Se kaatui sinne. Mäpä nostan sen pystyyn. Tonne sen saa tungettua. Pysyyköhän siinä toista tuulia ja viestä. Siinä on muuten Joosepille vähän haastetta. Sä olit heti lähes mukaan tähän mun outoon suunnitelmaan, kun ehdotin. Joo, kyllä. Tää olikin oikeastaan parempi idea, kun mä olisin lähtenyt suoraan Joosepin kämpille yrittää sisälläni. Mä vähän epäilen, että Jooseppi ei tule tätä videoa striimiä kattelemaan ennen kuin se lähtee kierroksena. Tiedätkö, mikä talo toi punatiilinen talo on tuolla? Tilastokeskus. Ei ole tilastokeskus. Valtiokonttori. Joo, valtionkonttori. Sieltä moni saa ne korvaukset sitten kuitattua tuolta, kun tuomioistuin määrää. Ai, mä luulin, että sotakorvauksia. Ei sotakorvauksia, vaan jos tuomioistuin määrää jonkun korvauksen, niin justiin toi valtionkonttori sen sitten maksaa sille kyseiselle henkilölle. Esimerkiksi mun se oravan nahalla tienattu järjestelmäkamera. Ne on tuolta tullut ne rahat. No mitäs Marko on mieltä, onko täällä pääkaupunkiseudulla kauniita ihmisiä ja etenkin kauniita naisia näin kesäaikaan? Onhan täällä nyt huomattavasti nuorempia, mitä ainakin Suolahdessa. No. Mutta ne on ihmeen nirppanokkia. Mullakaan ei ollut tuota, mikähän tolle tuli, toi alkoi vuotaa vähän tavallista enemmän toi vettä. Mulla ei ollut tuttu ystävää kuule koko Helsingissä ollut aikana oikeasti. Ei ollut. Koulussakin ne vähän, mä muistan aina sen kun mä koulua kävin, kun mä tulin aamulla kouluun ja tytöt oli, jos oli siinä pihassa, niin ne sanoi jo siinä, että hyi kun sä oot ärsyttävä, näytäks mä vähän ärsyttävältä. Ei ne tiedä, vaikka oli entisiä koulukavereita, ehkä vähän vaan nuorempia kuitenkin. Aina ne sanoi, että hyi kun sä oot ärsyttävä. Se jäi mulle aina mieleen. Tietenkin mulla yksinhuoltaja äidin perheellä niin ei ollut varaa ihan niihin viimeisimpiin merkkifarkkuihin. Sitten tässä mulle tapahtui semmonen suuri rakkaus, kun mä kävelin kerran tuota rantaa pitkin ja jostain tuolta talosta niin joku tyttö, niin pesiköhän se ikkunoita vai mitä, niin mä rakastuin siihen ihan sillä hetkellä. Siinä mä kävelin vähän monta kertaa tuota rantaa pitkin ja toivoin, että se sama tyttö olisi siellä uudestaan. Eiks nää on just semmosia tarinoita, että sit seuraava episodi on, kun jossain joku tekee jonkun kauhean veriteon tai jonkun ihan sairaata juttuja. Ei välttämättä. Yksi oli kans semmonen tuolla Pohjois-Karjalassa, kun oli nätti tyttö, niin maitolaiturille. Minä olin pyörällä ohi, niin siitä tuli sen jälkeen ajettua vähän usein siitä saman maitolaiturin ohi.
Ei vaan näkynyt sitä samaa tyttöä enää koskaan sen jälkeen. Niin sinullahan vissiin on ihan toimiva parisuhde, ymmärsin. Ei siitä sitten sen enempää. Näissä olisi pikkusen kallista asua näissä osakehuoneistossa. Nämä on vanhimmat talot täällä, jotain yli 100 vuotta vanhoja tuolla. Näillä, kyllä nämä on 1800-luvun lopulla rakennettu. Mulla on semmonen nihkeä olo, että kyllä varmaan saattaa ukkosta tulla. Sulla on vielä pidemmät lahkeet noissa sun housuissa. Olisin voinut vähän kesäisemmin pukeutua, mutta aivan sama. Kyllä täällä on nyt siis yllättävän semmonen trooppinen ilmiö. Onks tää ensimmäinen kerta, kun sä oot niinku tämmöstä striimaushommaa? Mennään tästä yli. On tää Suomessa ensimmäinen kerta. Joo, mutta tuolla ei pääsekään tuon talon reunaa pitkin kävele, kun mennään sitten tästä. Tuolla täytyy ehdottomasti käydä tuo kruunuradio näyteikkunat katsomassa. Siellä meinaa myydään oikeasti ammattitaitoista äänentoistolaitteistoa. Olisiko siellä katsojilla ehdotuksia, että mitä tässä matkan varrella kannattaisi tehdä? Joku alumiinijemma tai... Mä en oikein... Mä en lukee tuot chattia, kun mulla ei ole lähilaseja mukana. Kuinka kauan kaveruus kestää? Eihän se yleensäkään internetissä, niin se on se pari tuntia. Niin. Pari tuntiahan se kestää. Nämä on pikkusen vähän paremmassa kunnossa kuin meidän Keiteleentietalo, jota ei peruskorjattu. Ei oikeastaan koskaan. Paljonkohan näissä on vasti? On varmaan näissä asukkaitakin. Ja varmaan kun ihmiset on töissä, kun siellähän meillä Suolahdessa kaikki on vaan työttömiä. Niin... Voisiko tuossa vielä hitsikone päällä, niin voisi vaikka hitsata johonkin jonkin tölkin kiinni johonkin kaiteeseen. Siinä olisi vähän Joosepille haastetta. Sen muuten voisi saada. Se on nimittäin semmoisia mukana kannettavia, ladattavia pistehitsauslaitteita. Niitä saa ostettu. Niin alumiinitölkin voisi ehkä onnistua hitsaamaan johonkin tuommoiseen alumiinisaranaan, mutta ei tuohon peltiin. Toihan on kato alumiinia toi. Toi saran, niin tohon sen voisi onnistua jotenkin jollain ihme pistehitsimenetelmällä laittaa. Mitä saa sillä? Mä tiedän, jos sä tarvitset. Mitä? Jos sinä tarvitset. Voisihan sillä punta jonkun raidetangon kyllä korvattaa. Se on varmaan, mä en tiedä mitä sillä on tehty, ihan jollain työkalulta se näytti, kun se oli maalattu vielä toiselta puolella. Nythän tulee se legendaarinen talokohta. Niin, tässä on se aseseppä. Joo, ja se on upseeritalo. Niin, ja tossahan on, siis sotamuseohan tulee tossa. Siellä ainakin on ollut sisäpihalla, niin... Ilmatorjuntatykki on ollut, sit siellä on ollut T-34, panssarivaunu siellä. Moni helsinkiläinenkään ei tiedä sitä, että siellä on ihan ilmanen aseulkomuseo nähtävissä. Tää on ollut tää asekeskus tässä vähän pitkään. Tossahan on joku tommonen vanha konekivääri museo. Se on varmaan deaktivoitu. Kyllä ihmisten pitää enemmän vaan rukoilla, kuulkaa, kun ajatella mitä, että aseistaa itseänsä. Miksi rukoilla, tai miksi sotia, kun voi rukoillakin? Tässä on varmaan semmoisia rumpuja, mitä toi
Dr. Livingstone aikoinaan tuolla Afrikassa, kun se tutki noita rummuttajien tekniikoita, niin se yllättyi, kuinka monipuolista se oli, että kun sieltä näkymättömistä joku rummutti ja se sieltä matalat äänet kulkeutui pitkiä matkojen takaa, niin ne tunsi jopa sen tyypin, joka rummutti, kun niillä oli jokaisella se oma persoonallinen tyyli rummuttaa. Se oli yllättävän monipuolista tiedon välitystä. National Graffitissa luki kerran. Se oli vielä englanninkielinen artikkeli. Mä ymmärsin hyvin sen kaiken tekstin. Luetko sinä paljon englantia tai jotain? Kyllä, kyllä. Siis, no kaikki, mikä tulee vastaan, on se suomea tai englantia. Laitapas tonne yksi tölkkinen. Tuonne katajan. Tuossa on tommonen kolon. Tuossa, missä mun sormi heiluu. Siinä just siinä. Hyvä. Juu. Siinä Joosepille taas vähän haastetta. Jooseppi voi olla huomenna kierroksena. Mulla on ollut jopa silloin, kun mä oon ollut Helsingin puhelimessa töissä, niillä oli niillä työntekijöillä varakkaammilla ja menestyneemmillä. Tuossa joku purjevenekin. Oho, Tervasaaren. Tervasaarihan toi on. Kuvaapas vähän tuossa, kun on tuota kivetystä. Tässä. Niin joo, toi hakari. Ei kun toi on toi Chastiva, vai mikä se on se oikea nimi? Svastika, niin. Sehän on ilmavoimilla käytössä Suomen armeijassa edelleenkin. Tota ei mulle muuten aikaisemmin ollut edes huomannutkaan, että siinä on vastikoita. Joo, kyllä siinä on. Ai, tässä olisi hyvää kamaa meille Suolahteen vielä. Siellä on kato ihan... Tuossa joku englannin kielen oppikirja ja... Onks tää oikee... Tekojalka, ei hemmetti. Hei, toihan on siis... Tossahan on työkengät. Oi. Työkengät. Hei, tämähän on se lava, mistä Jooseppi puhuu. Kato, nää on ihan uusia. Onko vielä oikein kokonen? Pitäis olla... Mä oon nimittäin tuolla huutokaupat komissa, niin siellä on just menossa huuto, että 19 euroa oli tarjottu numero 46 työkengästä. Tää vaikuttaa pieneltä. Size. Jenkkistandardin mukaan 9. Ihan selkeästi. Ihan selkeästi. Mutta ihan kattikenkä. Tästä saisi kyllä Suolahdessa varmaan aika hyvät rahat. Jos, tuolla muuten varmaan jossain on parikin tälle ehkä. Toi on eri tota kuosia toi. Mikäs tästähän, onks täällä he ihan oikeesti, onks täällä virveli täällä paketissa? Täytyy pistää tuohon kivetyksellä. Joku täällä on, laittais kamera tuohon. Ajaa, Jooseppi on tästä puhunut. Tämähän olikin hyvä dyykkauspaikka. Mitäs täältä paljastuu? Tää on joku osa johonkin kalastusvehkeeseen, mutta täällä on yksi pätkä vaan. Ihan käyttämätön kuitenkin. Sitä en aio ottaa mukaan. Ihan uudelta tää kama kyllä vaikuttaa. Tossa on joku kolmijalka. Onko tuolla hei ihan uusi joku sähkökeskus? Näyttäisi olla ryhmäkeskukselta. Se täytyy vähän katsoa tarkemmin. Täällä on DVD:tä. Oi. Mitäs täällä on? Englannin kielellä. Joku kuningatar. Joku kauhean romanttinen. Ei oo muuten levyä täällä. Mitäs nää? Onks täällä joku valo? Tää on joku tämmönen vaan mainos. Ollu jossain näyteikkunassa. Joo, ja se painaa aika paljon. Niitä on monta. Niin on, puu on tuolla. Mut mä näin, että tuolla olisi ollut joku ryhmäkeskus.
Noi on painavia. No, kirjakin täällä. Ihan suomen kieltä. Mikä päihkenäyttämö? Päihkenäyttämö, niin kuin mä luulen. Otetaanko tästä VT:lle patja? En mä, mulla on, tiiäksä, noita, mulla on hirveästi noita pumppuja. Noita oli Kangasalalla ihan älyttömässä. Mulla oli puukolla otin aina pelkästään pumpun. Okay. Ne painaa paljon. Mä en jaksa kyllä sitä, mun pitäisi puntolla tulla tänne ja erikseen. Tuon mä käyn katsoa, oliko tuolla ryhmäkeskus. Ihme, että täällä ei ole yhtään tölkkejä. Ei, kun se oli, tiiäksä, ihan uusi tuommoinen loisteputkilamppu. Ei se ollutkaan ryhmäkeskus. Kuinkahan pitkä se? Olisi aika kova homma raahata sitä. Nämä on muuten ne osat siihen vapaan tuohon noin. Nämä kuuluu tuohon säkkiin. Mä voisin tämän viedä mökille tämän täältä Helsingistä Tuliaisille. Nyt löytyy noin loput osat. Oi joo. Toihan ei ole mitään kenkälaatikoita nää, jos ne näitä luulee kenkälaatikoita. Ei oo. Mainos. Katti on, kato, tekee noita katepillareita ja hienoja dieselmoottoreita. Niin on. Täällä on kaksi näitä. Joo, no näin isoja. No, toi voisi mahtua punton takapenkille. Mä voin tässä vielä myöhemmin ajella sitten, kun mä tiedän tän. Tarvitsetko tätä pohtia? Eikö se ole ihan noita samoja katteja? En ole kiinnostunut sitä. Tossa olisi hyvät kengät. Mikähän koko? Tää on taas noilla jenkkikoilla. Miksiköhän heittää ihan uusia kenkiä roskiin? Näin hyviä vielä. Taitaa olla liian pieni. Tai sit saattaa just mahtua. Täytyypäs kokeilla. Ja kattokaa, tuossa on hyvät lenkkarit. Ihan uudet. Vähän pienet vaan meikäläisenä. Ei noi ollut. Toi on pari. Ei oo. Nää on kaikki ihan erilaisia. Kaikki on parittomia. Tossa säkissä, niin varmaan ei se ole. Siellä on jotain pistoa. Tolle jos olisi löytynyt pari, mutta ei vaan tuu silmään samanlaista. Ei näy. Kaikki on liian pieni. Onko siellä mitään parillisia vai kaikki on parillisia? No, nämä on kaikki erilaista kenkää. Et ei yhtään ole paria tullut vastaan tai näistä. Jossain, että oli ihan pohjalla. Joo, ei näy mun silmään. Vaikka kuinka kattelis. Mut hyvät kengät nauhat. Mä otan tuosta kengän nauhat. Mulla on niitä kengän nauhoistakin pulaa tuolla Keski-Suomessa. Tuosta saatiin muuten, aina näistä lavoilta löytyy näitä palautuspulloja. Taas tuosta kengän nauhoista otan.
kyllä on kuuma. Onneksi on vähän viileämmät vaatteet. Ei voi vastata. Kaikki ihmiset ei välttämättä tiedä, että tupettaa, niin eikä mäkään muistanut laittaa puhelinta äänettömän. Jos vielä soitetaan, niin mä kyllä laitan sitten äänettömällä estot päällä puheluihin. Täällä olisi paljon kengännauhoja. Mutta tänne vaan, jos ollaan no, toinen kenkä hajonnut, niin täältä saa sitten parin sillä. Noita loisteputkivalojahan ei tämmöiseen saisi edes laittaa, kun on serjätetty. Ihan mä vuoden kuule, kattokaa ihmiset, kun mä oikein valun vettä. Mutta on melkein 30 vieläkin. Todennäköisesti. Taas nyt, että tää onkin vapa. Tänne kassiin. Mä voin kantaa sitä lontia. Oikein paljon kiitos, että on tosi kuvat kamera. Kädellä. Mä laitan nää kengän nauhoitkin sinne. Tää ei kyllä enää paina paljon, mutta täällä voi huitoa noita pyöräilijöitä vähän. Joo, meillä jatkuu täällä muisteluiden striimi. Pakko katsoa, mikä on toi taulu tossa vielä. Ei se varmaan mikään hyvä on. Sitä, siinä olisi supiloukkukin tai joku. Kyllä tääkin kaupassa maksaisi tää taulu. Tommonen taulu, niin kyllä se kaupasta, jos kävis ostaa, niin maksaisi tosi paljon. Hakekaa täältä. Mikähän tää on? Kruunuhaaranta vai mikä? No, Kruunuhaaranta ja sitten tuossa on toi tervalaituri. Niin. Ja tuossa on Liisan katuhan, tuosta alkaa sitten seuraavana. Sieltä löytyy tollanen taulu. Saatiin välitettyä arvokasta tietoa ihmisille. Meillä on sanoma teille. Kierrättäkää. Tulkaa onnelliseksi toisten pois heittämistä romuista. Tässä se Joosep aina katsoo niitä autoja, että onko johto pannu paikalla. Ja niin, ja Volvoja se on katsonut. Mennään tosta läpi, kun päästään, niin päästään siinä Kruunuradio-ikkunat kattelemaan. Täältä mä ostin silloin ne, kun mä olin töissä, niin Stack Lambda-kuulokkeet, ne on vieläkin ihan yhtä hyvät kuin uutena. Tämähän on se sotamuseo. Niin on, mä oon käynyt tuolla, en oo käynyt keikalla koskaan puhelinkeikalla, mutta se ihan tutustumassa, kun on joskus joinakin päivinä aina on Helsingissä museoihin ilmanen sisäänpääsy. Niin se oli tässä se tankki. Tässä näkyy vielä telojen jättämät jäljet, mutta sitä ei enää ottaisi. Se on seissyt tässä hyvin pitkään, kun siinä on jäänyt nämä telan jäljet. Tervehdys. Nyt näen tässä hämärässä, nukee vähän noita chattikommenttejakin. Sitten tässä oli kerran tässä kohtaa oli noita miehistön kuljetusvaunuja, niitä ihan uusimpiakin. Ei ole sitä tankkia enää tässä näköjään. Ihmisiä paljon kiinnosti ne kengät siellä, mutta
Siis niitä oli niin vaikea löytää. Siinä oli niin paljon kaikkea muuta tavaraa päällä. Että siinä saisi ne kaikki heittää pois ennen kuin sieltä löytäisi niitä pareja. Se oli varmaan ihan tarkoituksella laitettu sinne, että se on se käytettyjä osasto oli vähän tuolla kauempana. Siellä oli eri tilat niille käytetyille kamoille siellä. Kyllähän täällä vieläkin myydään tosi kalliita. Mut sit täällä nää otti, kato, mäkin, mulla oli semmonen Tekniksi SA-102 viritin vahvistin. Niin ne otti vaihdossa sitten tänne niitä vanhoja kamoja. En tiedä. Sitten niillä on kunnolliset kuuntelutilat täällä, että jos kuulokkeita käy kuuntelemassa, niin täällä pääsee ihan oikeasti niitä kuulokkeita kokeilemaan. Tuolla takaseinällä yleensä on ne käytetyt ollut. Tosi hyviä käytettyjä, ei näin ihan pilipalivehkeitä ota. Tota mä en taju, kun hifistelle myydään kauheita semmosia paksuja sähköjohtoja, että se niinku vaikuttaa siihen ääneen sitten, että se on ihan hypetystä ihan suoraan. Siellä ei ole valoja päällä, niin ei näe. On siinä vähän noita fokaalin kuulokkeita laitettu esille. Niin. Sehän kuitenkin laitteessa muunnetaan sitten sopivaksi. No verkkojännitettähän se vaan on, että kyllähän ne tietenkin siellä voi olla semmoisia kuristimia, mitkä estää jotain napsahduksia, jos tulee verkkojännitteestä, mutta ei se nyt siihen ääneen vaikuta. Tässähän on kohta toi Jör Donnerin se kotitalo, minkä se ryyppäs, kun se teki niitä hienoja elokuvia. Oikohan se tämä näin, se Jör Donnerin sukutalo? Joku näistä se oli. Tuossa luki jotain Svenska Klubben, mutta en tiedä. Sehän teki, kato, semmosia pornoelokuvia. Hei, siinä on taas tota. Joo, se oli jossain Hymylehdessäkin jotain. Toi täytyy piilottaa Joosepilta jonnekin sähkömuuntajan taakse. Tossahan onkin, kato, yksi. Laitetaan, ei pelkästään piiloteta, vaan syötetään sinne. Eikö meillä vielä ole siellä pussissa, niin laittaa sinne kaksi pulloa. Ei me tehdä kiusaa Joosepille. Mahtuisiko tuon laatikon alle tuonne? Sillä on niin kuin piilo. Toivottavasti siellä ei ole mitään koirankakkaa. Tuosta kato, tosta, ihan tästä näin. Ei sinne, kun tuosta alle. Tosta. Mennäänkö riittävän piiloon? Ei. Joo, laitetaan, kun ettei me tehdä pilaa Joosepille, vaan me halutaan auttaa Joosepia. Sillä on täällä jemmattu kaksi pulloa siinä vierekkäin. Kukaan muu ei tiedä niistä, että siellä on muuta kuin jotka on tämän striimin kattonut. Ja Joosepi on aina hyvä, kun mä tässäkin on tota. Mä ihan sanoin, että mä laitan tota muutama euron sun livestriimiin, jos käy kattoon noin huoltoaseman tuota roskikset, niin ei se vaan käy. Se on niin. Tämä se on niin jääräpäinen. Siis, mutta tämä ei ole tullinpuomin selli, mikä tossa oli. Tämä on joku eri selli. Tämä on tämä rantatie. Tossahan oli pitkään katsottu tuota, semmoinen palveleva tankkauspaikka, että se juoksi sieltä kopista ja tuli tankkaamaan. Ihan 90-luvullakin vielä. Oli niitä palvelevia huoltoasemia. Noi on varmaan noin yleiset vessat ihan kauheassa kunnossa, kun niissä käy noin nistit ja piikkejä. Uskaltaisi tommoseen käydä. Kyllä siellä kusella voi käydä, mutta sitten en mä siellä alasistu. No, tässä on aika halpa toi p***ainen. Onko toi 95 toi ylempi? Mä en oikein näe. 2,459. Aika halpaa. Siellä meillä Keski-Suomessa on jo 27-28 hinnat. Joosepikin, ei se nyt olisi kauhean vaikeaa hankkia sitä polkupyörää. Sillä pääsisi paljon nopeammin ja voisi vaikka isomman alueenkin kiertää. Eikös metroonkin saa ottaa? Eikö se Joosepi mene tästä kohtaa yli, että se ei mene tuosta? Joo, no se menee tuolla puolella.
Kuvaatko sinua asialippu? Joo, se on toi... Sä on hetkinen... Kreikan. Kyllä. Se on Kreikan lippu. Mä en edes, kun mä sanoin Kreikan, niin mä en lukenut tota... Joo, kriisihän siinä lukee. Kriis. En lukenut sitä tekstiä. Mitä nuo keltaiset pömpelit on jotain valoja varten? Roskiksi. Ja aina olikin roskiksi, ne ovat designeja. Kato, pyöräilijä heittää vauhdista sinne. Joo, joo. Mitä sä luulet, että tämä striimaus, niin parantaako tämä sun niin kuin työnsaantimahdollisuuksia, kun sä oot jonkun Marko Vanhasen kanssa yhteistriimissä? Että... No ei se niihin liity mitenkään. Jos tämän tekisi 10 kertaa peräkkäin tämän saman kierroksen, niin ainakin työnantaja näkisi, että siinähän on aika hyväkuntoinen sälli. Että... Kumman pitkää tässä on punaista? Joo. Siellä Mannerheimin tiellä tuota, Töölössä, niin siellä on Helsingin pisimmät tuota, tai lyhyemmät valot. Niistä hyvä, jos 3 autoa ehtii ajaa, kun ne vaihtuu vihreälle ja sitten ne vaihtuu taas punaisen. En ollut missään tekemisessä se Helsingin tuota, näiden valojen kanssa, liikennevalojen kanssa. Jooseppi lähetti hienon kuvan meille, tuota, kun oltiin Napalmin kanssa Jyväskylässä. Niin kalsareillaan istui ja sitten se vatsa oli siinä edustalla ja sitten se nenää ja partaa näkyy siellä jossain ylhäällä siinä kuvassa. Niin se oli tosi hauska kuva. Tuliko se pari vuotta sitä partaa kasva? Lueks sä chattia vai tai viestiä? Tämä näkyy tässä. On meillä 100 katselua. Joo. 113 näkyy täällä. Ihan hyvä. Mutta ei ole niitä mainoksia päällä. Et siinä on tosiaan kaveri, se kantaa mun kalastusvehkeitä, jotka mä kuljetan tuonne Suolahteen sitten. Kokeilen niitä siellä sitten, että kuinka hyvin ne toimii. Saan ruokaa. Mitäs kalaa siellä on? Varmasti on ahvenia, joista mä tykkään erityisen paljon. Särjät mä kyllä heitän suoraan jo, jos ne sattuu johonkin pyydykseen. Mä en niitä ota. Saankohan tonne jotenkin jemmaan tonne taakse? Kyllä, anna yksi tölkki, niin mä voin tunkea sinne. Alkaako ne kohta loppumaan? Tuolla on. Se oikein kiiltää, kun se tuolta päin tulee. Oletko koskaan susia syönyt? Kyllä mä oon syönyt, kun joskus tota, niitä on saanut ilmatteeksi tuolta kauppojen ylijäämä tuota tarjonnasta, mutta en mä koskaan ostanut sussia. Sehän kannattaa aika tuoreena syödä. Joo, totta kai. Mahdollisimman tuoreena. Kyllä järvikala niin aina kannattaa paistaa, että niissä voi olla jotain matoja. Niin... Ahven onkin hyvä ja sitten toinen on hauki, fileoitu hauki, kun tuota voissa vaan paistaa. Niin. Se meidän kassi, pussi vissiin tyhjäni jo. Ei siellä vissiin ole enää yhtään. Joosepille. Jos löytyy, niin laitetaan vähän piilotellaan niin hankalempiin paikkoihin. Mitähän Jooseppi ajattelee? Voisiko se vaihtaa tuota, sitä sen reittiä, kun tää on näin tunnetuksi tullut, että jaksat sä kävellä ihan sinne tuota Hietaniemeen saakka? En mä sinne. Siinä menee sitten jo sen verran pitkään aikaa. Lähde sä tuota asemalle vaan. Niin... Joo, mä lähden sitten vaikka tuosta Espalta. Sopitsä? Juu, mee vaan. Joo. Mä kävelen sitten Boulevardille ja sitten mun kulke hortoilemista niin voi seurata sieltä Klaus Kurjen kameroista. Siellä on... Ai niin. Onkohan se hotelli vielä siellä, Klaus Kurki hotelli? Ainakin sillä nimellä siinä on ollut pitkään jo. Niin, ne webbikamerat on siellä. Siellä oli muuten Topcom puhelinvaihde mun aikana. Mä oon sitä huoltanut, sitä Klaus Kurkia. Okay. Tuolla on toi, mikäs ministeriö toi tuolla jäämurtaja. Niin, siellä on sitten... Oli ainakin Ericssonin tekniikkaa.
Mä tunsin sen kaverin, se oli yksi Jouni Husso, se oli ammattikoulussa samaan aikaan. Kerran kävinkin tuolla pääesikunnassa, kun siellä tapasin. Oli yllättävää nähdä koulukaveri siellä. Se on varmaan edelleen siellä, ne on noin valtion virrat aika pitkiä, jos ei siellä kauheasti ongelmia tule. Ei, jos ei alkoholisoidu, niin siellä saa olla ihan vaikka eläkeikään saakka. Niin. Ja kyllähän ne varmaan kouluttaakin sitten. Sitten tuolla Katajanokalla, niin siellähän oli toi Kesko. Siellä oli EMS 12 000 puhelinvaihde ja sitten Enso Kutseitilla oli Haikon, yksi ensimmäisiä Helsingin noita Haikon puhelinvaihteita, Siemensin vaihteita. Mukavia välittäjiä siellä, niillä oli hieno työhuone siinä, ne näkyi tuonne presidentin linnaan, näkyi ikkunat sieltä. Olisiko noin nykyään jotain, kaikki IP-puhelimia, niin virastoja? Joo, ei puhelinvaihdetta enää kukaan firma hankki, kun niillä on pakostikin siellä se tietokoneverkko, niin silloin ne kaikki puhelut menee siellä voippina omissa kytkimien kautta. Olisi ollut kiva, kun olisi niitäkin vielä päässyt rakentelemaan, mutta en päässyt enää siihen. Niitä alkoi just vähän niin kuin niistä luki artikkeleita, luki silloin 90-luvun lopulla niistä voippipuheluista. Mä kävin tuolla joskus tuolla Hangossa päin, niin kävin työpaikkahaastattelussakin ja mä olin sitten vähän jotenkin unelias. Multa kysyttiin, että tiedätkö mitään noista voipeista? Ja mä onneton menin vastaan siihen, että eipä tunnu tutulta. Sitten mä vasta haastattelun jälkeen muistin, ai niin, se on se tietokoneverkoissa välitettävä puhelu. Mutta eihän mä niistä muuta tiennyt kuin sen nimen vaan. Kato pakettikytkentäinen. Se voitti. On joo, on. Joo. Tietokoneverkoissahan se kulkee. Sitähän se on, niin kuin internetprotokolla on. Paketteja. Sitten siellä on niitä 9 eri protokollaa, missä tiedon välitys tapahtuu. Ne kerrokset. Niin on. Osikerros. Olen niitä opiskellut ammattikorkeakoulussa. Ja sitten meitä, se oli hauska, kun mä kävin ensimmäisillä just niillä internetkursseilla, missä kerrottiin, että ne on tietyn muotoisia paketteja, on se osiverkko. Niin tuosta Korkeavuoren kadulta kävelin sieltä meidän HPY-talosta ja siinä oli silloin, siinä Korkeavuoren kadulla oli toi Sanoma-osakeyhtiö lehtitalo, Ilta-Sanomaa. Ja Ilta-Sanomassa oli alle semmoinen niin kuin päivän kysymys ja siinä sitten oli toimittaja oli siinä ja pysäytti ihmisiä ja kysymys oli, tiedätkö mikä on internetti? Niin siinä oli kyllä hirveän paljon sitten sitä vastausta niin kuin siteerattu, että se oli vaan, että on, oli siinä. Musta otettiin kuva siinä, oli sitten, tiedän, mikä on internetti, kyllä. Ihan Yhdysvaltain puolustusministeriön suunnittelema tai valitsema se niin kuin koko internet ja kaikki standardit, mitä internet. Niin, no se oli siitä yliopistojen Arpanetista tuli. En mä tiedä, missä kohtaa se Yhdysvaltojen puolustuslaitoksen systeemeihin liittyen. Sitten siitä eriytyi se DARPA. Joo, no DARPAa mä en olisi muistanutkaan. Selvit ja pelvit on nyt ei ollut vaan mielessä, kun on sähköasentajani. Kyllä mä sulle tuossa kalja, ai niin, mutta se on voi olla aika kallis kalja tuossa noin. Joo, en mä kiitti nyt tarvitse. Käydään nyt katsomassa, kun sä et sitä tunne. Se on ton punaisen matalan rakennuksen takana, kato se Marjankatu. Se oli entinen pysäköinninvalvontavirasto ja nythän sinne on saneerattu jotain julkisia tiloja, niin joo, jos haluat vilkaisee vaan sen talon, eihän siinä muuta nähtävää on. Tässä oli kanssa kunnostettu, oliko se justiin tää talo, 1905, isolla rahalla asuinkiinteistöksi, kun se oli hiljattain juttu. Vieläköhän toi pääesikuntakin, siitä tulee joku disko muutaman vuoden kuluttua ravintolan. Mä en tiedä mitä toimintaa, eikö se ole vaan, sehän on vaan vartio. Se palvelee vissiin presidentinlinnan tarpeita vaan. Joo. Ei se sen kummallisempaa. Siellä vissiin on ihan varusmiehiä tuolla.
on. Vartioimassa ainakin. Ne on vissiin sotilaspoliiseja, ketä siinä on. Joo. Onkohan ne siitä varusmies porukasta vähän niinku korkeammaksi noteerattuja henkilöitä? Lähinnä nakitettuja sinne seinään. Niin. No ne vartijat jo. Tai siellä jokainen vuorollaan käy vartioimassa. Mut pitääkö olla isä jossain pääesikunnassa, että pääsee noihin hommiin? Olisi ollut mielenkiintoista olla jossain lennostossa, olisi saanut jonkun lentolupakirja, mutta ei ihan tavallinen ihminen semmoisesta voi kuunnelmoida, vaan kyllä ne menee herrojen pojille semmoiset paikat tuolla armeijassakin. Sitten vasta kun jos joku sota syttyy, niin sitten oikeasti pääsee semmoisetkin ihmiset niin kuin ylenemään siellä armeijassa, millä on niin kuin oikeasti semmoista kykyä ylentyä. Nyt kun on rauha-aika, niin se menee aika pitkälle noiden ihmissuhteiden kautta sielläkin se homma. Joo, täytyy toivoa, ettei nyt täällä syty mitään sotaa. Niin, sä oot siinä riskiryhmässä, että sä voit vaikka joutua tosi tilanteeseenkin, jos niin huonosti käy. Tää on tosiaan entinen. Tää on ihan hiljattain, siellä on vielä rakennusportitkin, niin tää on se entinen Marjankadun pysäköintilaitos. Yksi niistä Helsingin vanhimmista taloista kanssa. Tuollahan näköttää, onko se toi punainen se Helsingin vanhin kivitalo? Okei, okay. Mutta tästä puistosta mä puhun. Niin, tässä on joo puisto tässä. Tää on joo, tää. Mä luulin, että sä tarkoitit tätä pientä, mikä on tässä tontilla. Niin. Mennään tuosta presidentinlinna ohitse. Niillä oli tosiaan silloin, kun se oli kaupungin talolta, tuli noille alaliittymät ja huonoja johtoja, paperiristeisiä johtoja, niin se joutui käyttöön semmoisia lisäjännitekojeita. Niin. Ollaankohan me vähän väärällä puolella? Pääseekö, joutuuko tästä menee Katajonokan puolelle, niin kun pääsee tuonne rannalle? Muista, miten noi menee. Tästä on hyvin harvoin muutenkin tullut käveltyä. Mielekö sä haluat tästä? Tuolla ainakin nyt mennään suojat. Jos me päästään tuohon kivetykselle, niin sitten pääsee suoraan kävelemään tuonne. Vaikka se on vaan liikenteen jakaja. On siellä liikennevalo. Tästä vaan yli. Siinä sitä on tuossa Enso Kutseitin alakerrassa odotettu, kato taksi aina, kun siellä hajosi joku piirikortti. Muistaakseni viimeinen keikka tuossa Enso Kutseitin talossa oli välittäjän kortti. Se oli ihan sököksi mennyt. Ihan rikki oli. Tuolta talista tuli silloin varaosat. Mutta kun sitten se homma loppui siihen, kun saksalaiset ei enää antanut oikein niitä korjausohjeita, että kaikki piti kortit sitten toimittaa sinne Saksaan, että ei niitä Suomessa enää korjattu. Täällä on kyllä niin lämmin. Siis... Anna mulle se vapaa, jos se sua rasittaa. Ei se rasittaa, mutta sitä vaan ei mereltäkään istuu siis mitään viimaa. Ei kauheasti. Jaa, tässä ei ole painonappiakaan. Mulle jos kuntoa riittää, niin mähän menen kuule Lauttasaaren sillalle testaamaan tätä vapaa vielä. Siimaa pitäisi ostaa ja koukkuja. Ja matoja. Niin. Tai semmosia jotain muovin palolla ne nykyään narraa noita kaloja. No jotenkin hajustettu ne muovin palat. Nyt mä näen ihan ensimmäistä kertaa omin silmintä uimalankin tässä. Tuleeko toi Mustangi just tuot hyökkään? Punaisia päin kävelee, niin tuoltahan se Jousappi kävelee. Niin seurataan legendan jälkiä niin pitkään. Joo, Rela Official, jos oot kuulolla, niin mä vielä yritän sulle soitella kuule ja kysellä, jos sulta sohvan puolikasta löytys, niin saisin vähän levätä paremmin kuin levätä jossain puntossa ja sitten lähtee ajalle tuonne Keski-Suomeen päin.
Täällä alkaisi muuten aika nopeasti noin YouTube-massit vähenee, jos tänne näihin Helsingin valoihin antautuisi. Täällä on juottoloita niin kuin joka kulmassa. Sitten kun ne on ne ihmissuhteet ihan pinnallisia noissa baareissa. Niin. No joo, ei siinä oikein yksi ole mitään iloa lähteä. Että kyllä niin kuin jo kavereiden kanssa. Sitten viikonloppu sinne aika monta, niin kuin Ruotsista tulee tyttöjä tänne, että ne saa munaa täällä Suomessa. Ja ne pyörii tuolla diskossa. Sitten jos aamulla lähtee tuossa kävelee tuossa palasenkin edessä, niin tulee monta kertaa siinä vastaan krapuloissa, kun ne menee takaisin Siljalinjallähän ne yleensä kulkee. Tuollahan se olympiaterminaali, mistä lähti joku Silja. Katajanokka-terminaalista lähtee ainakin Viikingi. Toki on sitten täällä vielä länsiterminaali, mistä lähtee Eckerö ja joo, mä aina nykyään käyn tästä Eckerölainia, niin niillä on kympillä pääsee siitä yli ja auto sitten päälle siihen, ei se paljon tee. Sitten niillä on hyvä, kun niillä on se sinne Muukaan. Muukan satamaan se Karkolaini kulkee. Sitten on se Eckerölainilla on se Finlandia kanssa. Mutta se Karkolaini, sinne ei pääse kuin autolla vaan, että sulla on pakko olla auto. Sinne ei pääse pelkästään niin kuin matkustajat. Se myös aika paljon rajaa sitä, että sinne ei tule noita perheellisiä ihmisiä. Joo, ja et siellä ei ole mitään kaljottelijoita kavaa koskaan. En ole kyllä koskaan törmännyt, kun se on niin kätevä systeemi, kun sä tilaat se Eckerön lipun, niillä on semmoisia tarjouksia, jotka saa niin kuin lunastettua sen lipun oston yhteydessä. Aika hyviäkin tarjouksia. Sitten kun ajat laivaan tuota auton, niin sä saat suoraan siitä autokannelta, siellä on kontti, niin autoon saat sieltä. Että ei tarvii kannella niitä kantamuksia, kun ihan joku parhaimmillaan niin kuin 3 metriä joutuu kantaa. Jos ihan, sehän ohjaa, kun se merimies siellä, mihin se auto pysäköidään, niin hyvällä tuurilla se siihen kontti eteen justiin löytyy se paikka, niin 3 metriä. Eikö se jossain videossa näkynytkin ihan? Onhan mä. Ainakin tuota, kun Muukan satamasta ajoin pois. Vielä joku rekka kauheasti alkoi tööttäillä. Se näki, että mä olin jotenkin hidasta ja muuta. Niin. Onko sulla jano? Tuolla on se hanna. Joo, kyllä mä noista olen joskus juonutkin. Ihan se on vesijohtovettä. Jooseppihan ottaa tuosta. Joo. Jooseppikin on hyvin viisas ja säästäväinen mies. Ei se paljon tuhlaile. Ja nythän se on, sehän kehui sillä, että se oli ollut pitkään ihan raittiina jopa. Se, en tiedä, onnistuiko se ihan juhannuksenkin olemaan ihan raittiina. Niin mä en tiedä, mutta on se pitkään ollut. Mitähän vanha Jooseppi on? Vaikea, silloin se parta niin kauhean tuuhe, että vaikea arvioida sen todellista ikää. Se voi olla vaikka ihan meikäläisen ikäinenkin, joku 5-4. Se parta vaan hämää. Kylläpäs nyt, kun ei yhtään tiedäksä tuule, niin aika raskaalta tai ihan. Tuolla on joku sota-alus. Niin, no toi on miinanlaskija. Suomen armeijan alus. No, mä ajattelin, että jos on jo. Joskushan täältä ulkomailta jotain sotaloita. Tuohon on vedetty hirveästi noita lankoja. Se varmaan niin noita lokkeja varten. Kato, kun nyt tähän on tullut parannus. Kun tossa, niin jos söit lihapiirakkaa, niin helposti lokki tai munkki, niin se lokki kävi nappaamasta siihen kädestä. Ne on laitettu nuo langat. Näitä ei ollut mun aikana. Onkohan kaupungintalo vielä, niin se oli oikein kuuluisa sitä asbesti tuolla kellarissa. Siellä oli ihan hirveä tuota puhelinvaihde. ESK 3000 tuolla kellarissa aikoinaan. 1691 oli kutsunumeroja. Kaupungin tota johtajan numero oli 2200 se alanumero. Mutta siellä oli ongelmia, vaikka se oli ihan releillä toteutettu se puhelinvaihde, niin se kärsi ylikuumenemisesta. Siellä oli joku semmoinen erikoiskappale ilmastointilaitteesta, joku General Motorsin valmistama vehje. Se aina vähän temppuili. Ja sitten piti kauheita ääntä siellä. Aina on tehnyt semmosia. Joo. Se piti kovaa mekkalaa siellä käydessään. Ja ne ylimmät, mitkä oli
kaikista ylimpänä ne mennään jostain tästä yli ja teihin. Ne relekortit, niiden etiketitkin oli ihan tummunut sen yli, kun menee sen takia. Se on. Nyt jos osaisi meillä olkeelta puolelta, niin tuosta jos vähän tuulee, kato tuota sumua, mikä tulee noista suihkulähteistä, se vähän viilentäisi. On tuossa suihkulähteen ympärillä muutenkin vähän viileämpää, kun se viilentää tuota ilmaa jo toi vesitipat. Oliko sulla jano, kun sä puhuit tuosta veden juomisesta? Kyllä kohta on varmasti. Tuossa on kyllä tuossa. Tuolla on niin kallis tuopehinta, että. Jos sä haluat johonkin pysähtyä, tuollahan on sitten kyllä kauppojakin. Joku K-marketti, vieläkö se on auki? Ihan tuossa. Ai, sitä mä en oo tiennytkään, että siihenkin on tullut K-kauppa, kun tässä on yleensä ollut näitä turisteille näitä ennen sitä paikkoja. Vesparamitolaa. Sitten on siellä Hietaniemen rannassa se K-kauppa, mihin Jooseppi aina palauttelee tölkit ja pullot. Joo. Ei se taida noita lasipulloja paljon, se ottaa vaan alumiinia. Mä oon kerran tuossa kappelin terassilla istunut ja tilasin appelsiinimehuja. Sitä ei koskaan tullut sitä appelsiinimehua. Mä lähdin pois sit siitä, kun palvelu ei pelannut. Tässä valittiin vuonna 1992 niin Stadin Mimmi ja Stadin Kundi. Se oli se, Stadin Kundi oli toi Erkki Matson ja Stadin Mimmi oli sitten toi Tarja Halonen, mistä tuli myöhemmin sitten presidentti. Tää on vähän tämmönen Linnanmäki-tyyppinen teatteri. Mun mielestä Linnanmäelläkin on joku tämmönen. Ainakin ollut siellä ulkona. Piikokkihan siellä on se. Mut siis tämmönen ulko niinku näyttämä. Kyllä, oh joo, nyt muuten muistankin. Kyllä oli joo. Kyllä oli Linnanmäellä aikoinaan. Tohonkin on vedetty noi siimat noita lintuja varten. Kyllä. Mulla ei ole varmaan mitään paluuta enää tänne Helsinkiin, kun mä oon sinne nyt Keski-Suomeen muuttanut, niin mä voin ihan unohtaa nämä pääkaupunkiseudun bulevardit. Että mä joskus silloin tällöin pääsen täällä hengailemaan, mutta ei ole se tulotaso semmoista, että täällä voisi niinku ajatellakaan. Tää pizza. Sen pitää tässä on jalankulkija toistaiseksi pääsee etuoikeutettuun. Jos on vielä auki se K-kauppa, niin mä ostan meille siitä juotua. Munhan piti sulle jo tässä kohtaa tarjota jotakin. Niin, mutta se on, niin, no jo, se on helpompi, mä hain, niin sä voit striimata. Tuolla oli aikaisemmin tuolla mikähän se oli toi tori tuolla, toi Pääesikunnan edessä, toi, mikä sen nimi nyt on? Kasarmintori. Niin, Kasarmintori. Siinä oli kauppa yhteen aikaan. Ja sit siellä Kasarmintori alla oli Helsingin puhelinyhdistyksen semmonen autotalli. Mä kävin aina autooni pesemässä siellä. Mä pesin sen ja sitten vahasin sen ja mulla oli semmonen Skoda Coupe 130. On siellä vieläkin S-Marketti. Joo. Siinä on vähän matkaa, mutta jos sä tiedät jonkun K-kaupan, niin tuolla. On kyllä upea ilma. On, se on koko viikko tällaista. Niin. Tää on hyvää kuntoiluakin. Lähtisitkö Arttu Pulkkisen kanssa, kun se on pahimmillaan, eli 2 promillen kännissä, niin kävelee täällä puistossa, kun se jokaiselle alkaa jotain aukoa päätään. Niin. No voishan sille vähän etelään näyttää. Nyt meidän täytyy vaan löytää se sähkökaappi. Mä varmaan sieltä Hietaniemen rannasta sellaisen löydänkin. Tuolla olisi, mutta on niin pieni rako tuolla seinän ja kaapin välissä. Tuossa on paha, kun joskus tuohon kaverin kanssa tullut autolla, niin kato, kun siinä sitten
matkustaja onkin tuossa tien puolella, niin siinä helposti lähtee noita ovia sitten, kun takaa tulee auto, jos ei muista varoittaa. No niitähän joo. Kyllä entäkin pitää väistellä. Täällä on hilpeä meininki. Joo. Joskus mä oon tuolla Sinebrykoffin puistossa istuskellut nurmikolla, mutta en mä tässä, kun tässä on niin kaikki on ulkomaalaisia opiskelijoita pääasiassa. Sehän on nykyään kai se koffipuisto ihan tyhjä. Ainakaan kun Joosep olisi kävellyt ohi, niin ei siellä ole ketään. Joo, joo. Onko se nyt sitten ihan vuoden sisällä? Onhan siinä K-Marketti lukee tuolla oikein. Kyllä, mutta onko se jo sulle? Joku kyltti siellä on vielä ulkona. Korkeavuoren katu. Tuossa oli semmoinen matkatoimistotalo. Siellä joutui aina resetoimaan sitä EMS 12 000 vaihdet, kun se joutui niin koville. Sinne jäi niitä kytkireleitä ja jumiin. Se oli hyvä semmoinen aina ylityökeikka tuolla käydä odottelemassa johonkin. Normi työaika, kun loppui joskus 4:00, niin 5-6 aikoihin sai vasta, otti jonkun iltalehden ja luki sitä siellä. Sitten kun liikenne väheni riittävästi, niin resetoi sen vaihteen. Mitäs sais olla? Tässä on kuin oiskohan, oiskohan piime, jos tää on yleensäkin auki. No. On se vielä, ovet auki. Tämähän on, onks tässä Alko? Mä oon ekaa kertaa tässä kaupassa, on tossa lohina. Ei kun tossa on Alko ja K-kauppa ihan vierekkäin. Piima on hyvä. Se viilentää pitkän aikaa. Halpaa ja edullista. AP-piima. Joo, tää on valunut noista jäähdytinlaitteista kondensivettä. Tai onko siivottu? Tuolla on. Toi on ei oo AP-piimää, mutta tuo on kyllä kefiluskin kelpoa. Ei kai maksa 1,59. Onkohan tämänkin hinta, onkohan tämänkin hinta noussut nyt tämän sodan aikana? Jos se tulee Suomesta, niin ei se pitäisi. Aika vähän täällä on asiakkaita enää tähän aikaan. Sä uskallat noita energiajuomia juoda? No ei ne ole kovin hyvän makuisia. Sanotaan maitoa tai sitten jotain limpparia. Mähän oon yhden kerran juonut energiajuomaa siellä Kangasalan lentolan Lidlin roskiksessa oli kerran. Semmoinen pikkuinen reika oli siinä purkissa, mutta siinä oli aika paljon vielä juotavaa. Joo, eihän se miksikään ollut. Ei sitä kukaan juonut, se oli vaan myyntikelvoton, kun se oli vuotanut. Mikä kaupunki se oli, kun te kaivoitte ne batterit sinne julkiseen niin likavesikaivoon, jossa ei kävelykaupunki? Tampereella. Ihan siinä, siellä oli silloin toi Anttila taisi olla siinä kohtaa. Kun Anttilakaan ei ole enää. Mitä sä etit? Mä otan jonkun vaikassa. Kunhan on kylmää. Mistä ne löytyy? Siis oli semmoinen kampanja, että noita energiajuomia vastaan, mutta eihän se ei mitkä lehdetkään kirjoitellut siitä. Että. Tässä on pitkä kävely. Haluatko jotain muuta? Se on aika myöhään siellä, kato siellä Hiatsussa on se Hiatsussa on se K-kauppa, se on aika myöhään auki. Onko se? Mä voin sieltä ostaa jotain itselleni lisää. Mennäpäs minä maksan sinä.
skannataan se. Joo, sinne tuli maapähkinä ja sitten juoma. Älä leakkaa tätä. En leakkaa, mä kuvaan itseäni tässä. Se muuta, minkä mä ostin sieltä Äänekosken kirpputorilta sen tuommoisen samanlaisen skannerin, niin se kyllä toimi tosi hyvin. Että mä laitoin sen tietokoneen ja sitten noita paperilaskuja, niin en juu kuvaa sinne päin ollenkaan omaa naamaa. Ihan toimiva. Ei sitä varmaan paljon ollut käytetty, mutta oli kyllä tosi kätevä maksaa sitten noi paperilaskut sillä. Menkääpä seuraamaan Klaus Kurjen kameroita, että sieltä meidät kohta voitte bongata. Kiitos paljon. Tosi kohteliasta seuraa on nyt meikäläisen kyllä aina kiitellään. Siis mitä sanoit sekunti? Mä mentäisin ihan istumaan tuonne. Joo, mennään tuonne. Tuollahan on kunnon peli. Jossain siellä. Nyt pitää kiire. Joo, pieni piimänjuonti hetki. Tuolla olisi penkkejä. Tuolta muuten... Noi penkit varmaan muuten näkyy Klaus Kurjen kamerassakin. Eikä varmaan Lokki ei ymmärrä mistään piimäpurkista mitään. Nyt olisi hyvä, kun tuota Jooseppi tulisi tuosta hetken kuluttua ilmestyisi. Yhtään ei ollut suunniteltu sitten, jos on Jooseppi on nyt kierroksella. Niin sä voisit, tai mäkin voin. Mulla ei toiminut toi toinen puhelin. Tähän vaan ensimmäiselle penkille. Ei ne piimästä ymmärrä mitään. Ehkä sun pähkinät voi vähän kiinnostaa. Ei kun ne on sulle. Mulle? Niin. Ootko sä allerginen? En oo, en. Arttu Pulkkinen vähän valitteli, että hänellä oli jotain tullut, kun mä kerran donasin sillä pähkinäpussia. Se sanoi, että se oli jotenkin tullut niistä huono olo. Sillä vissiin, kun se juo niin kauheasti, niin toi kiinteä ravinto ei kauheasti sovi. Mä lähden jatkaa sit kohta matkaan. Joo, lähdessä sinne rautatieasemalla. Niin toivottavasti mä löydän auton vielä ehjänä toivon mukaan. Täällä kun mä taksia ajoin, niin tossa meinais käydä kerran kolari tuossa Mannerheimin tie ja Boulevardin risteyksessä. Tässä oli, kato aikaisemmin, näyttäisi kamerallekin tuota paikkaa. Tuossa oli aikaisemmin taksien ihan tolppa. Ja sitten ei ollut, nythän siinä on rautaraitsikoille toi kivetyskin. Mä muistan, ja tästä lähti joku nelikakkosen bussikin joskus. On siinä ollut bussipysäkki. Joo. Mutta taksit sai tästä ajaa ja kääntyä tuonne Esplanadille niiden raitiovaunuliikenneopastimien mukaan. Siinä oli semmoinen erikoisuus, mutta mä kun kerran sitä käytin hyväksi, niin tuolta tuli erottajalta auto ja mulla oli vielä matkustajia kyydissä menossa. Mentinkö me tuonne Siljallinen terminaaliin, Olympiaterminaaliin, kun me oltiin menossa, niin oli kyllä niin lähellä tulla törmäys, kun se tuli kovaa tuolta erottajaa pitkin. Ja mä olin justiin tuossa risteyksessä, mulla oli semmoinen C-malli Mersu silloin. Aika uusi. Se taisi olla muuten se, mitä mä sain ajaa, kun se oli just haettu Veholta. Just haettu Veholta ja siellä oli vasta aamuvuoro ajettu. Sitten mä ajoin iltavuoroon, niin se oli niin uusi se auto. Lapikkaa painoon pohjaan, ehti alta pois justiin. Tuo oli kyllä lähellä se kolari. Mä vaan sanon asiakkaalle, että siitä endorfiinihumalasta ei tarvii maksaa mitään ylimääräistä. Niilläkin varmaan vähän pulssi nousi. Onks tuossa muuten vielä toi Manhattan Steakhouse tuossa alakerrassa? Siihen muuten tuli Suomen ensimmäinen Manhattan Steakhouse. Onko se vielä siinä? Bensovin talo. Se on ollut sitä aika pitkään siinä. Muistaakseni yhden pihvi on käynyt siellä syömässä.
tuolla erottajalla, siis Pikku Robertin kadulla, siellä oli hyvä semmoinen pihvipaikka. Se oli aika pieni, mutta se keittiö oli siinä niin kuin ravintolan keskellä, että se näki, kun se paistoi kaikki ne lihat siinä, eikä varmaan työntekijällä niin kuin kauhean kiva paikka sellainen, että olla jossain keskellä ravintolaa paistaa niitä pihvejä, niin kun asiakkaat näkee kaiken, mutta ne oli aika edullisia ne. Silloin kun töissä oli täällä, niin siellä kävi joskus syömässä lounasta. Ja silloin nuorempana sitä jaksokin syödä jonkun pihviä ja sitten tehdä taas 4 tuntia duunia. Nyt kun vedät jonkun pihvin naamaan, niin alkaa niin hirveästi väsyttää. Ja toi aineenvaihdunta toimii ilmeisesti eri tavalla tänä päivänä. Silloin nuorempana parikymppisenä. Tää kamera ei kuvaa sinua. Mä Klaus Kurjan. Joo. Missähän kohtaa se kamera siellä tästä on? Tästä näkyy. No siis... Vaikea. Siellä on parikin semmoista tötteröä, mikä se voisi olla. Ylempi on joku ilmastointi. Niin, minäkin vähän ajattelen. Olisiko toi alempi sitten? Joo. Sitten siellä kasvaa joku koivu. Siellä on joku vihreätä lehteä näkyy. Itse kun mulla ei toimittaa toinen puhelin niin, että mä saisin tämän kaupalliseksi tämän mun livestreamin. Enkä mäkään voi sitä pistää. Tässä on joku yleinen avoin fifi-verkko. Hei, sehän ratkaisee muuten sen probleeman. Siis se oli se probleema, että sä et vapaise nettiin. Voin mä sulle jakaa verkko. Ootas, mulla on tästä vissiin toi prepaidi loppu. Jos mä pääsen nyt, tässä on joku yleinen fifi-verkko, mihin mä pääsen kytkeytyyn. Nyt täällä on jotain 4G. Nyt alkoi näyttää, että ollaan verkossa online. Entäs nyt onnistuisiko? Sitten toi studio auki tuolta. Tapahtuuko mitään? Ihan tässä kuulla ruotsalaisen teatterin edessä ollaan Mannerheimin tiellä ja tulevan erottajan kulmauksessa. Edelleen vaan kikkare pyörii tuossa keskellä, mutta mitään ei tapahdu. Pitääkö sun vaan nopea käydä siinä, että sun ei tarvitse sit pitää sen jälkeen, kun sä oot kaupallista? Joo, ei tarvitse käydä vaan. Mene sinne, missä on niitä verkkoja. Mä oon kotonakin, niin siis ihan nettiä lukenut, vaikkei tässä ole SIM-korttiakaan jossain älykännykässä. Joo. Mennään ei siinä pidä kaada sinne. Vaihtaa verkko täältä. Niin. Sit. Verkko tuolta. Katsotaas, kun mä... Ei tarvitse sanoa sit, mä voin sulle en sano. Näkyisi. Se on varmaan se vahvin. Sit mä kirjoitan tähän. Joo. Tää ei oo mikään salaisuus, tää salasana. Nyt tulis kaikki merkit. Tuli mä kumitin, kun siitä meni väärin. Miksi se sanoi ei yhdistä? Nyt yhdistä. Nyt on yhdistetty tohon verkkoon. Kokeillaan nyt sitten. Kiitos paljon. Toivotaan. Mulle ei tullut heti edes mieleen toi vaihtoehto. Mä en edes niinku älynyt, että se oli siitä kiinni, että se, niinku, et ei vaan verkkoa jolloin. Eikä tääkään nyt niin kauhean vanha puhelin, alle 10 vuotta vanha älypuhelin. Hei, nyt jotain tapahtunut. Vai taas tulee, ei voi vasta. Se on en ehtynyt, kukahan sieltä, joku fani. Ai niin, pitäisikö fanipuhelu ottaa? Kyllä mä oon sanonut, nyt mä pystyn tästä tekemään jotain. Onks mä kuitenkin täällä YouTuben puolella nyt vielä sit. Tosta mä pääsen YouTube-studion puolelle. Täällä mä pystyn tekemään nämä guruilut sitten. No niin, nyt tuolta sisältö. Eiköhän mä tässä kekkuloisi sitten aamuun saakka, kun mä saan tää kaupallistettua. Tuolta live. Nyt onnistuu. Ainakin tää edistyy niin kuin normaalisti. Joo, ei oo 5G kyllä. Tai siis mistä minä tiedän, niin
täällä näkyy vaan toi... Voihan se olla sulla. Joskus täällä, kato täällä ei näy tää livestriimi vielä. Se on joskus tällainen. Joskus tällainen, jos se saadaan täältä vielä näkyviin. Vaihdellaan noita. Ei, täällä on maa Vista Smooth ja itse kun tää välillä tekee tämmöstä. Käynnistääs koko sovellutus ensin uudestaan täältä. Tai onko se sitten, että se ei vaan ole mahdollista, kun se pitäisi olla tietokone, että se mobiilisti on mahdollista, vaikka on toinen päätelaita. Niin, että tuo YouTuben mobiilisovellus on niin sukkaa. Niin. No. Tulisiko se nyt? Ei, täällä näkyy vaan se viimeisin, katsokaa, kun täällä näkyy tämä viimeisin live. Ei näy tätä nykyistä liveä, ei näy tässä mobiilisovellutuksessa. Mä en saa tätä kaupallistettua. Se pitäisi olla läppärin kautta ja sitten Firefoxilla. On kyllä ihme juttu. No toivottavasti ihmisiä vielä huomennakin kiinnostaa tää Helsingissä sekoilu. Nyt mä otan pois tota sun verkon. Joo. Täältä. Mistäs me tähän hätään läppäri saataisiin? No se olisi mulla autossa. Tai pitäisi jonnekin kirjastoon mennä. Ei sen nyt niin väliä. Eihän siellä ole kuin 109 katselijaa, että jos tää kiinnostaa sitten myöhemmin joitakin, niin vaikka tulee toiset 100, niin kyllä se sitten saa niitä mainostuloja. Unohda. Nyt se on poissa. Ei sitä tarvitse unohtaa, mutta sittenhän se katkee, kun mä lähdin. Siihen on tullut muutoksia noihin juttuihin. Ennen sen sai laitettua, mutta se oli aika hankalasti sen sai kaupallistettua. Se on nyt ihan ollut pitkään jo niin, että pois, että mobiililaitteista se ei vaan onnistu. Niin. No mä huomasin, kun täällä, kukas toi on, toi Tasamäki mainostaa tuota adblockia, niin mä itsekin käytin aikaisemmin adblockia, mutta mä huomasin, että adblocki tekee semmoisen jutun, että se ei päästä tiettyihin urleihin. Se ihan niin kuin normaali selain käytössä, kun sä johonkin tiettyyn urliin yrität saada yhteyden, niin adblocki blokkaa senkin, ettei pääse niinku tiettyjä sivuja katselemaan. Ja se on niin kuin vähän sitten virus jo semmoinen toiminto, että he sen takia luovui adblockista. Ja eikä jos käy, ei mene missään epämääräisillä sivuilla, niin ei mitään ongelmaa. Mulla on ollut läppärikin pitkään ihan paljaana. Siinä ei olisi Microsoftin omaa virustutkaa päällä ollut pari vuotta. Se tosi johtuu siitä, että mulla oli siinä vanha perinteinen kovalevy ja nythän siinä on se SSD-asema, että se voisi ihan se Microsoftin ova hyvä virussuoja siinä toimiakin. Sen verran nopeampi se on se SSD-levy. Oletko sä katsonut, että sun juna vielä ehdit junaa? Kyllä menee, kato, kun nythän on ihan arki. Niitä menee ihan niin kuin melkein kello 12. Mä muistan vieläkin sun nimen. Risto. Joo, saako ihan lärvin laittaa tähän livestriimiin. Tässä me ollaan. Mulla on hirveän pitkä tää johto. Tämmösen sankarin kanssa. Tää on musta semmonen 20 vuotta nuorempi painos. Että toivottavasti sä nyt työllistöt, että et sä tule mikään tämmönen striimaaja. Kyllä tää semmoista hullu hommaa vähän on. Että pitäis oikeasti pitäisi pystyä keskittymään johonkin tiettyyn kapeaan sektoriin ja tehdä vaan sen tiimoilta sitten videoita. SV Siikkerihan on yksi hyvä huippu, se rakenti semmoisen laivan ja nyt se on saanut sen vesillekin ihan tässä muutaman kuukauden sisällä. Ja siinä on ollut teknisiä ongelmia, mutta se on kaikki ne ongelmat niin kuin
lähtenyt niitä ratkaisemaan ja pysynyt siinä yhdessä ja samassa aiheessa, niin se saavuttaa sitten semmoisen omanlaisen katselijakunnan. Tää on lähtenyt ihan lapasesta tää meikäläisen striimaus. Tässä on ihan kaikkea mahdollista. Kun... Sä oot Suomi-tupen veteraaneja ja muutenkin, että sulla niin. On sitä tietotaitoa monelta eri alalta. Kyllä joo, kiitos paljon. Kiitos paljon. Matkailustriimejä. Mä oon jo unohtanutkin niin paljon, kun on ikää tullut. Että... Nyt pääsin tänne Helsinkiin käymään ja löysin aika hyvät edulliset kuteetkin. Nuori naama, vanhempi ääni. Mä oon ihan hikinen nyt, kun täällä on niin lämmin. Niin kun sulla on vielä noi pitkät housut, niin joo. Ne ei hengitä. Näyttää ihan siltä Daltonien nuoremmalta Jannulta silloin aikoinaan. Joku ihana sanoo tuolla. Oho. Terveisiä Oulusta. Jeesman sanoo terveisiä Oulusta. Olisi kiva, kun joku Mr. Ile tulisi tänne chattiin höpöttää, niin Ilkka vai Ile, ei kun mikä se, Ilkka Kotilainenhan se on se Mr. Ile. Senkin kanssa on muuten tullut sekoutua täällä Helsingissä kerran. Sitten se vaan katosi. Se vaan lähti mukaan jonnekin vessaan ja sitten se vaan katosi, sitä ei näkynyt enää. Oliko se siinä Lasipalatsin Cafe Javassa tai siinä jos? Joo, siinä mitä... Mitä enemmän sillä känni nousi päähän, niin se käyttäytyy sekavammin. Sitten ei siinä mennyt kauhean pitkään, kun se sai sen. Sehän oli vankilassa, kun saa jonkun ratin. Siltä ei tullut puoleen vuoteen mitään videoin. Se itse kyllä halusi siitä kauheasti puhua, mutta ihan julkisiahan ne tuomiot on. Se itsekin sen sanoi kyllä. Ilkka Kotilain. Kotiloinen, ei kun Kotilainen, ei se Kotiloinen ole, kun Kotilainen. Siellä oli vähän vaikeuksia sen kauniimman osapuolen kanssa, niin oli aika häiritseviä videoita joskus. Se oli jossain autossa Ilkka ja ryppäs siellä ja sitten se vaimo huusi sieltä. Mä muuten luulen, että mä oon kerran näin ton marketin tota striimissä tuolta, mikä se Itä-Helsingistä toi paikkakunta toi? Mellumäki, Mellupuro, Vuosaari, Kontula, Kivikko. Ei, se muistu mieleen. Herttoniemi, Siilit ja Rastila, Puotila. Ei niin pitkälle, se on ihan Myllypuroa vastapäätä siinä ihan se. Vartiokylä. Ei. Mulla on vain kuin kruunu. Olisiko se ollut Vartiokylä sitten? Siellä oli hyvä kanssa semmoinen lounaspaikka. Siellä tuli kanssa joskus perjantai. Siellä yleensä mentiin perjantaisin sitten syömään joskus. Sataneljätoista katselee piimänjuontia ruotsalaisen teatterin edessä. No, mut harvoin tulee Helsingin keskustasta liveen. Ei meikälän ainakaan näin pitkiä livestriimiä tehnyt. Tämähän on tämmöistä ulkoilmateatteria, niin kun, jos ei pääse tonne. Tää on sitä halvempaa teatteria. Jos ihmisellä on varaa maksaa pääsylippu tonne sisälle, niin siellä on vähän laadukkaampaa. Ja sitten täällä ulkona on tämmönen vähän halpisversio tästä teatterista. Joo, meidän tiemme eroavat tässä. Mä joo, mä jatkan tähän, niin kato, kello on yli 10, mun kotiin tulo aika, niin... Joo, me ei ihmeessä. Mä jatkan näitä Joosepin jalanjälkiä kulkea. Jos joku tarjoaisi mulle kaljan tuolla, niin parikin, niin mä vaikka voisin Laajalahdenkin kävellä ympäri tai tehdä sen 50 kilometrin session. Siinä menisi semmoinen 12 tuntia kävellä. Ei kyllä, kunto loppuisi jossain kohtaa, että ei. Sitä pitäisi vähän treenata. Ja sit mulla on jalat sen jälkeen niin kipeä, että en mä pystyisi varmaan autoakaan ajaa, kun rakot puhkee jaloista. Täällä on sitten vielä yksi alumiini, mutta varo siellä on sitten jotain litkuu pohjalla. Joo, saatko niin saa.
Kyllä mä en johonkin saa taskuun laitettua. Kiitoksia. Ei, oli mahtavaa. Kari. Joo. Oli tosi hieno nähdä isäntä. Sulla on hienoja tatuointeja. Ja hyvää loppukesää kaikille sinne ympäri Suomea. Ja... Joo, ja sitten jos Rela Office olet siellä vielä kuulolla, niin minä yritän sinulle vielä soitella, että jos vaikka sinne sohvan kulmalle pääsis yöpymään. Sulla on kaikki kamat mukana, auto ei jäänyt mitään. Joo, on. Hyvä. On. Ei jää. Joo. Kiitoksia. Kiitos sulle. Ehkä joo. Mä sulle pistän jotain viestiä sitten. En nyt tarvitse, tai myöhemmin sitten. Joo, näin tehdään. Joo. Hyvä. Hyvä. Moi, moi. Tänne jää katujen miestä Helsingin katuja mittailemaan. Tää jäähdyttää kyllä tosi hyvin tää piima. Ja mullahan on tuossa onkivapa mukana, että mä voin tosiaan kun siimaa löydän niin, ja sitten matoja käy jostain tuolla puistikosta hakemassa ja koukku pitää löytää vielä. Se voi vaikka askarella jostain. Tuossa muuten oli tuossa, mikähän firma tuossa oli, mä en edes muista. Mä en edes muista, mikä firma tuossa oli. Mutta siinä alkoi semmoinen yleistyä, semmoinen ilmiö, että kun puhelinvaihde, sehän sijaitsee siellä kellarissa semmoisessa yhteispuhelinvaihdehuoneessa. Siellä on kaikkien niinku firmojen puhelinvaihteet siinä samassa tilassa. Niin kun alkoi tulemaan noita virolaisia työntekijöitä Soneralle, niin tuli semmoinen vika-ilmoitus, joo täällä on toi tiedotuslaite on mykistynyt kummallisesti ja tulkaas korjaamaan, että siinä on vikaa. Se tiedotuslaite oli sillä tavalla tehty, että siellä oli CD-soitin, johonka oli sitten äänitetty jotakin tiedonantoja. Ja se oli vaan pöllitty sieltä se CD-soitin sieltä yhteisvaihdehuoneesta. Alkoi ihmeellisesti niin kuin kamaa häviämään, kun tuli noita virolaisia työntekijöitä. Niillä oli Soneran vielä, siis kun oli semmoinen U96 lukitusjärjestelmä, ura-avain, niin niillä oli semmoisia ihme viilattuja avaimia. Ja HPY:ssä kun mä olin, niin meillä oli ihan oikeasti lupa, jos tavattaessa tämmöinen tyyppi, milloin tämmöinen viilattu avain, niin oli lupa niin kuin pidättää ja kutsua poliisi heti semmoisen tavattua. Että kyllä oli aikamoista roistomeininkiä, että asiakkaiden laitteistoja vaan pöllittiin ja vietiin jonnekin Mustamäelle myyntiin. Olisi se kyllä hienoa, jos Jooseppi kävelisi täällä, tulisi nyt tuolta kulman takaa ja pääsisin esittäytymään, että vaikka en ole maksanutkaan Jooseppille sitä jäsenmaksua. Jos mä näitä pähkinöitä, kun mulla on tässä pähkinäpussi, niin näitä antaisin Joosepille, niin ehkä se olisi riittävä korvaus. Mä en muuten noita pähkinöitä ala syömään. Pitää olla jatkuvasti silloin jotain juotavaa, kun ne jää kurkkuun. Silloin ei toi selostus meinaa toimi ollenkaan siinä kohtaa. Niin. Ai, mitäs me maalaiset? Kokeilkaa tekin helsinkiläiset. Muuttukaa maalaiseksi ja sitten yrittäkää taas tulla kaupunkilaiseksi, niin kuin minä tässä ehkä vähän yrittelenkin. Kyllä se oli erilaista aikaa nyt, kun tuolla maalla asuu. Taas tuo piimäpurkki pitää etsiä roskis. Eikö missään näy mitään roskakoria? Kyllähän niitä kaupungissa on joka kohtaa melkein noita roskiksia. Tuolla on jotain smegmaa valunut noista purkeista. Sinne mä taidan toi... Onko sitä muuten paljon siellä? Ettei toi pähkinäpussi nyt ihan menis tärviölle. Eihän siellä paljon ole. Ei se mene miksikään, kun mä laitan sen
sen tuonne, että joku kantovehje. Siellä on vielä Joosepille piilotettavia purkkeja. Nyt täytyy se roskis kyllä löytää aika nopeasti. Eikö tää aika mielenkiintoisella formaatilla tehty tää tämän iltainen ohjelmisto täällä Marko Vanhasen kanavalla? Toi täytyy toi vapa. Siinä on 20 tuommoista kantokahvaa. Mä en oikein tiedä mikä niiden optio on, mutta tuolla on yksi roskis tuolla näiden pöytien takana. Kyllä se on ihan kaupungin ylläpitämä roskis. Joo, kyllä sinne Hietaniemen rantaan saakka nyt pitää ainakin jaksaa kävellä. Mä joudun itse asiassa vielä kävelemään aika pitkälle tuonne Kallion suuntaan vielä takaskin sieltä. Tuohon noin. Mukavahan se on tässä ihmisten kanssa muistella. Tää on tämmönen käänteinen pullojen. Tää ei ole pullojen keräys, tää on vaan pullojen palautus. Nyt te näette mut tuolta Klaus Kurjen kamerasta, näette kun mä täällä odottelen valoissa. Siellä on paljon parempi kamera kuin tämä minun kamerani. Ottakaa stillikuvia, mä oikein tässä poseeraan. Niin sanokaapa minkälainen asento mulla nyt on tässä. Niin onkimies. Mannerheimin tiellä kulkee outo keskisuomalainen onkimies. Kai ne on jossain ylilaudalla sitten mun poseeraukseni. Ongelle tuli keskisuomalainen onkimies, tuli tonne puleva erottajalle onkivehkeittensä kanssa. Jonnekin se täytyy piilottaa se Joosepille se tölkki. Mulla on yksi tölkki vielä. Ja sitten jos löytyy lisää tölkkejä, niin ne täytyy kanssa saada jemmattua. Nyt on itse asiassa semmonen aika miellyttäväkin lämpötila, että miellyttävä lämpötila. Yrittiköhän toi Rela soittaa mun tuonne faninumeroon. Mä en pystynyt vastaamaan. Jos olet Rela kuulossa ja kuulolla ja riittävän selvänä, niin Marko täällä anelee sohvaparkkia. Muistankohan mä vielä Rela-officen sen kortteerin. Osaanko mä sinne ajaa? En kyllä leakkaa sitä minnekään suuntaan. Kyllä mä muistaakseni sen vielä muistan. Voin tälläkin tavalla palvella Jooseppia, että ei täällä nyt juuri tänään ainakaan ole niitä tölkkejä kauheasti kerättävänä. Että jos jotakin on, niin ne on ihan Joosepille varta vasten tänne piilotettu ne tölkit. Niin, että niitä ei kukaan muu tiedä. Te voitte sitten, jos te seuraatte Joosepin striimiä, tulevaa striimiä, niin te voitte kertoa Joosepille niitä vinkkejä, että missä ne tölkit on. Katselemalla tämän striimin, koska niitä tölkkejä ihan koko ajan piiloteltu justiin nimenomaan Joosepille. Sanoko se Jooseppi, että tää on joku 6 kilometriä matkaa hänellä. Siinä on muuten virkaveli vissiin. Takaakin tulee virkaveli. Mä oon tämmönen, mikä kulkee ongen kanssa, niin ne ei ala tule semmoista erimielisyyttä, kun ne luulee, että siinähän on kalamies menossa ongelle tonne Hietaniemen rantaan vaan. Eihän se
Eihän se kerää mitään tölkkejä. Sillä on muovipussi sitä varten, että se saa niitä monneja, mitä siellä etupäässä tuolla Helsingin rantavesissä uiskentelee, niin saisiko siitä sähkömopoon sähköä? En tiedä. Enkä lähde kokeile. Oi, siinä on. Nyt paljastuu, mikä miehiä tää oikein on. Onko se eksporttia? On eksporttia. Sitä ei siis kannata ottaa mukaan. Kyllä ne on ihan ollut suomalaisia palautustölkkejä, kaikki mitä Joosepille on tänne piiloitettu. Ja jos on joku pullo, tölkki löytynyt, niin me olemme Joosepin pullon kaksinkertaistaneet. Sinne on laitettu niinku tuplamäärä niitä palautettavia pulloja sitten. Ja Jooseppi tulee hyvin, hyvin iloiseksi sitten siitä, että... Ja ennen kaikkea Jooseppihan tekee tämän reissun vaan, että kunto kasvaa, niin kuin minäkin vaan. Tosin täällä kyllä joutuu haistelemaan kaikkia pakokaasuja paljon enemmän kuin meillä siellä Keski-Suomen järvien täyttämässä maisemassa. Että ei se ole kauhean terveellistä. Tästä tulee oikeasti semmoisia pienhiukkasia ihmisille, jotka ei yhtään terveellisiä tuolla keuhkoissa eikä kropassa. Olen tuossa Ekperilläkin joskus käynyt kahvilla, mutta kyllä on kovat hinnat. Pitää olla ihmisen töissä, jos tuolla mieli käydä kahvilla. Ja sitten tuossa pullaahan se pitää tietenkin myös ottaa. Näin se vaan juhannusyö. Juhannusyö vaihtuu sitten pääkaupungin yöksi. Eipä täällä juuri ole mitään muutoksia tapahtunut näiden vuosikymmeniä aikana, kun täällä on pojan koltiaisena tullut liikuttua. Niin en mä kyllä ihan täällä keskustan katuja pitkin lähtisi hölkkäilemään. Kyllä mä valittisin sitten tuolla Laajalahden ympäristöön, kun mä haluaisin kuntoilla oikeasti juoksemalla. Jooseppikin lukee noita kommentteja aina välillä. Munkin täytyy yrittää, vaikka ei ole lähilaseja nyt mukana. Horatsu, mitä ihmettä? Yleinen. Nyt on lyhyitä tekstejä siellä. Ehkä ihan kaikkea kannattaisi edes lukeakaan, mitä tuolla chattiin kirjoitetaan. Joo, Hietaniemä. Jos tästä nyt löytyy jotakin tölkkejä, niin ne viedään tuonne Joosepille jemmaan tuonne Hietaniemen rantaan. Siellä etsitään semmoinen hyvä mesta Joosepille. Jooseppi voi tehdä muuten ihan hyvin sen, että se vaihtaa sen koko reitin, että se huomaa, että se vanha reitti on nyt Marko Vanhasen toimesta korruptoitunut. Ja siinähän on palautus lasipullo. Se pitää laittaa tuonne piilotettavien joukkoon. 10 senttiähän tuosta saa. Viedään se lähelle sinne K-kauppaan. Eikö se ole aika naurettava striimi? Ihan lapsellinen. Mä oon huomannut, että tätähän te haluatte. Tää on ihan niinku tilaustyö. Tilaustyö on tämä. Tätähän ne ihmiset haluaa. Tämä on ihan täysin hölmöä ja vailla järkeä. Hei, siinä on kanssa tuola. Siellä on muuten Joosepille joku jo piilottanut vähän samalla tavalla. Eikö tämä
on tää palautus. Pitää sinne Joosepille laittaa oikein kassin kanssa joku hieno paikka keksiä. Ja tuollakin on. Onhan se palautus. Karhua, joo, 15 senttiä. Siellä olisi kynäkin vielä. Onko ehdotuksia siellä Hietaniemen rannassa semmoiseksi jemmapaikaksi, mihin voisi laittaa kokonaisen muovipussin, missä on 4 tölkkiä Joosepille? Kyllä meikä viihtyy tässä, siellä joku katselee. Ilmeisesti televisiosta ei tule tällä hetkellä, juuri tällä hetkellä Die Hardia, Die Hard 4 tai muuta vastaavaa yhtä viihdyttävää ohjelmaa kuin täältä Markon kanavalta. Joskus näinkin päin. Mä en... 128 katsojaa. Juu, kiitos, kiitos. Joo, viihtyy, kun ei nukuta. Vielä on viileämpi makkari. Joo, eli ne, jotka on tullut tässä niin kuin matkan varrella, niin tässä on vähän niin kuin Joosepille tehdään semmosia, piilotetaan tölkkejä, ja Joosepin on ehkä katsottava tämä striimi ennen kuin hän lähtee seuraavan kerran keräämään tölkkejä ja pulloja. Hänen täytyy selvittää kaikki ne paikat, mihin ne on piilotettu, ja tehdä niistä muistiinpanot ja käydä sitten tarkkaan ne paikat läpi. Jonnekin tuommoisen teatterin, mikä tuossa on, niin jonnekin tuonne räystäälle, kun saisi piilotettu, että se pitäisi oikeasti olla koukulla hakea sieltä. Oi, tuossa olisi hyvä paikka, tuonne lipan päälle. Saisikohan heitettyä. Nyt pitäisi olla sitä siimaa, että sen siiman piilottaisi sitten tuonne jonnekin, että se Joosepin pitäisi löytää se siiman pää. Siiman pää pitäisi löytää, ja sitten se sitä nykimällä saisi sen koko muovipussin tuolta lipan päältä vedettyä alas. Sehän olisi hyvä idea. Kun ei ole sitä siimaa, enkä lähde sitä nyt mistään dykkailemaan, koska se on aika hyvin epätodennäköistä, että sitä niin kuin löytyisi mistään. Mä oon jollain kursseilla mä oon täälläkin ollut täällä ammattikorkeakoulu, ihan tuolla auditoriossa. Jotain sähköoppia se oli. Katsokaa, miten valtavia näitä lankkuja. Onkohan noin liimattu? Ihan käsittämättömän hienoja lankkuja. Se on vaneerista tehty, vaneerista, joo. Mä luulen, että onko se jostain ihan oikeasti vanhasta rakennuksesta löytynyt tommosia ihan mahtavia honkia, että ne oli tehty vanerista. Lähestytään Sinebrykoffin puistoa. Sieltä näköjään tulee naisia tuolta puistosta. Tähän siellä on tapahtunut. Kyllä sitä ihminen tuntee olevansa niinku kotonaan, kun tulee paikoille, missä on niinku syntynyt ja lapsena saanut täällä kulkea ja riakkua. Onko siinä joku kuohuviinipullo 10 senttiä? Joo, tehdään mahdollisimman painava tästä säkistä Joosepille. Siinä on 10 senttiä. Onkohan siinä muuten juotavaakin vielä? Tämmösiä se Joosepi varmaan itsensä löytikin, ja sitten dokaa ne kaikki, kun pääsee kotiin. Ei vaan näytä meille kaikkea. Silläkin voi olla niin hyvä semmonen tuotantotiimi, että niillä osa on ihan salaisuuksia. Tuommoisen tolpan taakse Joosepi ei kyllä täällä yleensä pyöri. Siellä nähdään, kuinka koiran kakkapussia käytetään. Jonnekin tuonne tolpa, että se muovipussi jotenkin roikkuisi ikään kuin tuolla takana piilossa, että sitä ei tietäisi kukaan muu kuin Joosepi, joka on katsonut tämän Markon
tuolla olisi ilmanvaihtopömpeli, ei sitä sinnekään saa sidottua. Voisinhan mä tietenkin vetää sen tuonne lipputankoon. Siinähän on naru. Lipputangossa on naru. Olisi aika tyylikäs siellä. Siellä ei sitä välttämättä edes kukaan huomaisi, kun sen vetäisi tuon muovipussin tuonne lipputankoon. Ja ainoastaan Jooseppi sen tietäisi. Te, jotka katselee tätä live-striimiä. Vieläköhän täällä on muuten Hietalahden torilla semmosia kirpputoreja järjestetään. Pitäisikö sitä tänään vielä lähteä ajaa Suolahteen päin? Olisi se kyllä aika rankka. Mäkin tänään on jo herännyt vissiin. Olikohan se kello kävi 5 tai peräti 4? Niin minä muistelen, että kello kävi 4, kun mä tänään heräsin, että se on aika pitkä ajomatka. Voihan sitä vähän torkuskella, pysäyttää auto ja pistää silmät kiinni. Kyllä mä jonkun hyvän jemman täältä vielä Joosepille keksin täältä. Tuolla olisi kannattaa noita koppeja, niiden katolle voisi piilottaa. Ja sitten tuossa vanhassa kauppahallissa, siellähän on paljon noita tommosia ulokkeita, minne yksi pullo, pussi ihan menee piiloon kokonaan, niin ettei sitä huomaa. Ja toi aita voisi olla semmonen elementtinä, että se voisi olla, kun siinä aidassa on noita salkoja, niin se voisi saada sinne piiloon sillä. Ei mihinkään tommosiin paikkoihin, mihin koirat käy tarpeilla, mutta tuonne aidan taakse. Nyt mä taisin löytää, että näkeekö noi työntekijät sen sitten, jos tuolla roikkuu joku. Jos tuolla nyt roikkuu joku, niin sen näkee nämä asiakkaatkin. Sitten siellä on vielä tommonen teräsaita. Kyllä mä saidaan saada sen aika hyvin tuonne piiloon, kuulkaa. Pitäisikö noi pähkinätkin jättää Joosepille? Tuolta mä taidan löytää semmoisen hyvän jemman. Jemman. Kokonainen säkillinen. Joo, tässä on muuten erinomainen. Otan mä ne pähkinät tuolta. Jooseppihan voi ostaa pähkinöitä, kun tää oli niinku donate. Musta se olisi sen donate-antajaa kohtaan aika epäreilu. Tänne mä piilotan kokonaisen kassillisen. Ei sitä heti täältä kukaan huomaa. Tänne näin. Tulen nyt sieltä. Siellä on lasipulloja ja tölkkejä. Menen nyt tänne näin. Tohon laitan. Tossa noin. Siinä roikkuu Joosepille kokonainen pussillinen on siinä palautustölkkejä. Se on merkattu tuommoisella kyyhkyllä. Siinä on Joosepille. Siinä on ainakin 60 sentin edestä palautuspulloja. Mä voin nämä pähkinät laittaa tähän mun dyykkaamaani onki kassiin. Sinne. Nyt löytyi hyvä paikka. Hyvä paikka. Katsotaan vielä tuot vähän kauempaa. Se ei voi paljastua sieltä. Se on itse asiassa tosi hyvin tuolla piilossa. Ei näy juuri ollenkaan. Sieltä. Haippas sieltä kuule Jooseppi nyt sitten itsellesi. Näkyykö se täältä, kun työntekijät tulee? On se aika hyvin piilossa, työntekijätkin. Jos ei ne noita aitoja tuohon ala hirveästi laittelee aamussa, niin ei nekään sitä näe. Kyllä, siellä sulle on kuule Jooseppi kokonainen kassillinen valmiiksi. Tuossa olisi noita sähkömuuntajia. Ja kokonainen kassillinen palautustölkkejä odottaa siellä. Toivottavasti mä oon silloin just seuraamassa Joosepin striimiä, kun
Käveleekö Jooseppi tästä jo? Ei. Ei se Lönnruuti. Ei, kun sehän kävelee täältä, kun se käy sitten sen puiston läpi. Käveleekö se ihan Salveen, Salveravintolaan saakka? Tässähän on muuten ollut silloin, kun Helsinkikin on ollut aika semmoinen, täällä on ollut paljon porttoloita joskus muinoin 1800-luvulla. Tässä on ollut yksi semmoinen erittäin suosittu porttola, kun tää on tietenkin ollut lähellä satamaa. Täällä on ollut aika härskiä meininkiä joskus parisataa vuotta sitten. Nyt on siistiytynyt. Katoin, että tuleeko se Jooseppi siinä, mutta ei ollut. Vähän oli pikkusen samannäköinen profiili. Ei ihan. Nyt täytyy vaihtaa kättä. Toivottavasti ei tulisikaan enää noita palautuspulloja. Tuollahan se on sitten se kauppa, missä on Jooseppi käynyt palauttelemassa. Siellä on äärettömän lyhkäinen matka tuosta sitten sen kokonaisen bussillisen, kun se käy hakemassa, niin äärettömän lyhyt matka kävellä. Sekin on otettu huomioon tuossa, että mihinkä kohtaan se kassillinen on piilotettu. Niin siellä on äärettömän lyhkäinen matka tuohon K-kauppaan sitten palauttelemaan ne. Itsekin kun olen ammattipalauttelija, niin tiedän näin, että mahdollisimman läheltä kun löytyy ne pullot, mihin ne sitä on joku palautuspaikka, niin aina se homma käy helpoiten. Toivottavasti mä muistan tarkkaan, mistä se Jooseppi on kävellyt näitä reittejä. Tiedän, vaikka tää tulee kauhean suosituksi, että ihmiset alkaa matkia tätä samaa lähetysformaattia kuin minäkin. Ne alkaa sitten muita tubettajien jalanjälkiä niin kuin seuraamaan. Siis tämähän on hirveän suosittu toi, kun mitä noita pokahontasia etsitään olla kännyköllä. Eihän tää siitä eroa juuri niin kuin yhtään. Ensin sun täytyy katsoa joku YouTube-leffa, elokuva ja sitten kävellä sen jälkeen se sama reitti. Tuo meni muuten oikeasti joku urheiluauto, avoauto se oli ainakin. Tuo on se kiva, kun puntollakin ilmastointi pelaa, niin eikä tuu hyttysiä naamaan, kun kaikki lasit on ehjänä. Toivottavasti ne on vielä tämän striiminkin jälkeen, ettei ole rikki menneet, ettei kukaan ahdistunut nuori ole. Onks tossa, ei kun siinä on vain kun ihmeellinen tuommoinen peltivahvistus. Kyllä tässä hiki tulee kävellessä. Onkin vapa mukana. Tällä sitten. Oi, mä painoin jotain nappia, niin ettei huomannutkaan. Tällä sitten Keski-Suomesta kalastellaan sitten oikeita ahvenia ja paistetaan ne pannulla voin kanssa ja nautitaan. En viitti kyllä Salmisaareen kävellä. Saa jäädä. Sieltä pääsi sitten Lauttasaareen ja moneen muuhunkin saareen pääsi. Kuusisaari, Lehtisaari. Niitähän mä juoksentelin silloin, kun mä täällä olen ollut Lauttasaaressa Huopalahden tiellä asustellut. Tässä muuten, tässä on se kohta, kun oli toi ammattiajoliite, taksikurssi. Tässä ne kurssitti meitä. Tässä on ihan kohta se toimisto. Jossain näillä kohdilla se oli. Ei taida enää olla. Tässä oli semmoinen toimisto tosiaan, missä koulutettiin ammattikuljettajia. Sekin maksoi niin paljon, että onneksi sain sen verran taksilla ajettua, että sain sen ne kurssimaksut. Niin kuin mitä. Se maksoiko ihan 2000 markkaa siihen aikoihin. Käveleeköhän Jooseppi tästä vai tuolta? Olisi niin kiva kävellä kuin tuolla entinen Kampin Helsingin puhelimen toimitalo oli tuolla.
Kyllä mä nyt striimi velvoittaa mua kävelemään Joosepin viitoittamaan tietä. Tästähän se yleensä vissiin kävelee, kun ei se, en mä muista, että se tuostaan kävelee. Ja tuosta sitten tuon puiston poikki. On siellä Joosepilla kova kunto kyllä, kun ihan tuppaa hikoilettomaan tää käveleminen. Varsinkin näin kuumalla ja kosteella ilmalla. Ottaispa joku nainen, mutta nyt sitten sillä tavalla, että haluaisi tarjota joku sohvapaikan ja kylmää juotavaa. Ja näkee, kuinka paljon mä oon tehnyt yleensä tämän YouTube-yhteisön eteen asioita. Niin ihan sillä tavalla ystävällisesti tarjoaa levähdyspaikan. On siinä puntossa ihan riittävän hyvät penkit, että siinä voi levätä. Kun sukulaisetkin potkivat kesken kaiken pihalle, niin ei voi mitään, mutta ei sitä voi väkisin jäädä kenenkään nurkkiin, jos ei kelpaa. Ja mukavaahan mulla on teillä seuraajien kanssa. Tossa mä kyllä vähän aikaa, jos tuon penkkiä, niin istahdan siinä hetkeksi ja luen teidän kommentteja. On kai täällä nyt jotain penkkejä, missä on ihmisiä istua. Onhan tuossa kokonainen graniittiseinämä. Ja tuolla on kanssa tuo muuri, viileän muurin ääreen. Täällä varmaan, kun ihmisellä on niin pieniä kämppiä, niin ne ei saa nukuttua. Oi, siinä on Joosepille. Mulla ei ole vaan mitään kantovehjettä. Ei ole mitään kantovehjettä. Löytyisikö täältä jotain muovipussia? Eiköhän täältä joku löydy. Sielläkin on muuten. Täällä on noita Lidlin pulloja. Avautuukohan toi toinen puoli? Ei se avaudu, ei sitä saa täältä. Mutta mä voin tällä vavalla tuolta onkia. Siellähän on kahva. Ihan uusi vapa. Sitä tulee niinku sovellettua. Tuolla on ainakin joku paveripussi. Toivottavasti se ei ole kauhean märkä, niin mä saan tällä vavalla sen sieltä metsästettyä. Tulas nyt sieltä. Nyt se kun on taas vaikeeta. Otetaan nyt se. Kyllä tää on aikamoista showta, minä sanon tässä kohtaa. Kokeillaan se tuolla kaikista ohkaisimmalla. Eli tuo ihan loppupään pätkä tuolta. Mä en kyllä tiedä, mihin mä saan sitä piilotettua. Se taitaa olla ihan tyhjä toi paperi. Paperikassi, joo. Vähän jotain smegmaa, mutta ei se meitä varmaan haittaa. Sitten laitetaan toi vavan pätkä tuonne takaisin. No niin, nyt alkaa tää oikein raskaamman sarjan sekoileminen. Ihan tukeva pahvi. Kassi. Onhan nää nyt palautuspulloja. On. 15 senttiä on kaikki. Nyt voin sitten tän voisi ihan kantaa tuonne kallioon saakka. Kallioon saakka tuon voisi kantaa. Ja nyt mä menen kyllä itteeni vähän vilvottaa. Ihan kauhea hiki. Kauhea hiki on iskenyt. Tuonne penkille istuskelemaan. Ihmiset on niin onnellisia täällä puistossa. Vihdoinkin tullut lämpimät ilmat. Tuosta on vähän maali raapiutunut pois. Tuossa on parhaiten maalattu. Varmaan jollain työllisyystuella maalattu näyttää. Tässä mä vähän aikaa istuin.
ihan omistaudun teidän noille chattiteksteille. Mitä sitten siellä? Näkyykö mun hiki? Mulla on ihan oikeesti kuuma tässä näin kävellessä. Tuolle täytyy löytää sitten hyvä jemma jostain kallioa, vaikka ehkä pitkän sillä alle pitäisi piilottaa nuo Joosepille nuo tölkit. Mä omasta mielestäni ainakin koitan tehdä jonkinnäköisen palveluksen toiselle, kun hän on tehnyt aktiivisesti tätä alumiinin keräystä. Mikäs tämä Markon D. Joosep innostunut on? Kyllä sitä on Joosepia tullut silloin aina seurattua. Se on aina se ensimmäinen idea, mikä tulee päähän, niin ehkä se on se kaikkein toteuttamiskelpoisin sitten, kun täällä ollaan täällä Helsingissä, niin tuli toisia tupettajiahan täällä niin kuin seurataan sitten. Te ei ole enää ihan nuori, kauhea hiki mulla on. Nyt olisi ihan kauheata mennä jonnekin kuumaan johonkin metrovaunuun istuun. Metrotkin on aika kuumia, kun ne tulee jostain tuolta Itä-Helsingistä, niin aurinko on porottanut ne lämpimäksi. Ehkä ne vähän viilenee. Siellä on monta kertaa viileämpi siellä metroasemalla. Joo, ihan tämmönen, mitä tämmönen maalainen täällä tulee selittelemään näistä asioista, kun Joosepille vaan terveisiä. Kyllä sua tuota arvostetaan. Sä tuotat arvokasta sisältöä. Arvokasta sisältöä tuotat meille tätä reittiä kävelemällä. Mitä siellä kirjoitetaan? Öky omakotitalo alueella tyhjät pullot jätetään muovipusseissa portin pieleen. Menikö viimeaikaiset timpurihommat verokortille? Puntokokenut ilkivaltaa? Ei kai. Ei kai. Kauheata, jos helsinkiläiset on nyt hajottanut mun puunton. Sehän tarkoittaa sitä, että helsinkiläiset rakastaa mua niin paljon, että ne haluaa, että mä jään tänne Helsinkiin. Sehän on ihan selkeä merkki siitä, että Markon halutaan jäävän tänne Helsinkiin, jos punto on hajotettu tällä välillä. Niin enhän mä pääse täältä oikeastaan mitenkään muulla, että sillä puntolla vaan pois. Jos se hajotetaan, niin sitten mä jään tänne Helsinkiin. Ja sitten mulle tulee suru puseroon syksyllä, kun ei edes sukulaiset pidä mua enää vierainaan. Kuusisaaressa vieraan Ostarille. Ai, Kuusisaaren Ostari on vielä olemassa, kun se oli yhtä aikaa aika pitkään, että Kuusisaaren ostoskeskus lakkautettaisiin. Tää jatkuva puhuminenkin väsyttää. Pitäisi olla välillä ihan hiljaa, eikä olla äänessä. Joo, tähänkö se sitten mun työurani huipentuu, että mä seurailen täällä. D. Jooseppihan on virolainen. Virosta alunkojaan Suomeen sitten muuttanut. Mä seurailen ulkomaalaisten maahanmuuttajien jälkiä täällä Helsingissä. En mä mitenkään kyytiä tarvii. Mulla vaan tuli hiki tässä selostaessa, kun tuolla oli tuolla ihan Hietaniemen rannassa. Siellä oli vähän viileämpi, mutta kun tulin tänne lähemmäs keskustaa, niin se pienikin tuulen vire, se lakkas olemasta ja tuli kamala kuumuus. Tässä vähän hengähtelen tässä penkillä. En minä Malmille aion mennä. Kallio on kyllä. Meinaan kävellä vielä pitkän sillan kautta. Jooseppihan hyppää kyllä yleensä sitten metroon ja kulkee sitten Hakaniemeen, ja tai siinä, eihän Joosep ihan jää siinä
kurvissa pois. Kurvissa jää pois. Siitähän silloin kaikkein lyhkäisin matkakin sitten kotiin. Mutta Jooseppi on hieno mies siinä, että hän on jakanut autotubettajat. Hän kertoo, että missä hän asuu ja ei siinä pitäisi olla mitään salaisuuksia. Niin kuin minäkin asun siellä Suolahdessa, Keitelentie 2-4. Jokohan tässä kohta jaksaisi lähteä liikenteeseen ja kävellä tuosta Malminkatua pitkin tuonne, mikä se on se yksi katu siinä? Itse nyt ei muista näitä Helsingin katujakaan enää. Joo, ei vaan muista. Kyllä ne unohtuvat, kun ei niitä päässä pyörittele joitakin vuosia, niin unohtuu. Olikohan se täälläkin kauppakatu? Joku 10 oli ainakin numero ihan siinä rautatieasemaa vastapäätä. Olikohan se kauppakatu? En minä muista. Ai, kyllä se on lähdettävä vaan eteenpäin löntystelemään. Ei tähän kannata jäädä ihmettelemään pitemmiksi aikoin. Kävellään vähän hiljempaa, että toi viima, mikä tulee kävellessä, niin viilentää sitten naamavärkkiä. Tuollahan on toi kaupungin energiatalo. Mä joskus oli niin rahat vähissä, että mä kävin tuolla sähkölaskuni maksamassa tuolla energiatalolla, koska eihän se, joka sen maksu haluaa, niin hän ei lain mukaankaan voi kieltäytyä käteismaksusta. Joo, kyllä mä tuun hyvään kuntoon tässä. Hyvään kuntoon. Mutta mä oon niin urbaani ihminen, että mä en osaa siellä Keski-Suomessa oikeesti nyt talvella kävellä siellä missään metsissä. Että mä oon tottunut niin kun näitä katukuiluja pitkin kävelemään, niin täällä mä saan itsestäni paljon enemmän irti. Ja on silmille paljon niin kun virikkeitä enemmän. Metsässä vaan on semmoista vihreätä. Kaikki on vähän vihreätä. Sitten joku kivi on jossain siellä näkyvissä. Se on paljon yksitoikkoisempaa. Täällä näkee ihmisiä sentään. Nyt ei kyllä näin kuumissaan jaksaa se supia ottaa. Alkaa vissiin striimaa ja olemaan jo aika väsynyt vissiin. Kyllähän se Jooseppikin, kun se tämähän on mulle, niin vielä siis rankempaa tämä. Jooseppi pääsee kotiin ja nukkumaan heti tämän lenkin jälkeen. Niin mulla on sitten vielä 300 kilometriä kotiin vielä ajettavaa matkaa. Että mullahan tää on paljon rankempi juttu. Ei se Jooseppi kautta iltalenkki sen jälkeen lähtenyt 300 kilometriä ajelemaan autolla. Pakosti on jossain vähän pistettävä luonta kiinni, kun eihän se ole enää turvallistakaan ajella väsyneenä niin pitkiä matkoja.
alkaakohan Joosepi matkimaan sitten minua tähänkin. Lähtee tämmöisen iltakävelyn jälkeen ailemaan jonnekin Keski-Suomeen. Ja pistää vielä paremmaksi. Käy vaan kääntymässä jossain Suolahdessa. Piilottaa siinä takapihalla meille pari tölkkiä ja lähtee takas Helsinkiä ja yli 600 kilometriä. Vähän kun yllyttää, niin ei sitä tiedä, vaikka se innostuisi. Onkohan Joosepilla edes ajokorttia? Vai onko se meikäläiselläkin viimeinen päivä sitten olemassa korttia? Lähtee kun liian väsyneenä. Ajelee tuolla, niin tulee virheitä. Mulla on tosiaan vielä tollanen kassi piilotettavana ja meinasin se jonnekin. Mullahan on tässä tätä vapaa, niin mähän saan sen aika korkeankin puuhun itse asiassa. Nyt vasta hokasin, että mulla on tämä vapa. Mä saisin vaikka tommosen puun latvustoon sen tällä vavalla tuon kassini nostettua. Siinä olisikin Joosepille miettimistä, että kuinka se saa niin korkealta sitten noin korkealta nostettua ne pullot alas. Tuossa olisi just semmonen oksa, näettekö tuo ihan keskellä kuvaruutua, niin siihen saisi ton, se säilyy siellä ihan tasan tarkkaan niin pitkään kuin tota, ei tulisi ensimmäistä vesisadetta. Saisin sen tonne kyllä keploteltua tällä ongevavalla. Saisin sen tonne keploteltua. Se olisi aika ihmeellistä. Jooseppikin olisi ihan... Saisi tosissaan niin kuin miettiä. Tuolta löytyy Joosepille lisää kerättävää. Itse asiassa 20 senttiä, mikä on jo aika arvokas potti. Onko vaan 10 senttiä? On se 20 senttiä. Oo, täälläkin. Ihan niinku Abdullah Sultaan parsa. Onkohan nuo Abdullah Sultaanin parsaa, niin kun heittelee kiviä. Tunnetteko te Abdullah Sultaan parsaani tuot Suolahdesta? Tunnetteko te Abdullah Sultaan parsaani tuot Suolahdesta? Kun sekin heitteli kivillä mua ja sit se meni pystypainiksen jälkeen siellä. Abdullah Turki Kurdini. Turkin kurdi. Samanlaista. Nää ei edes tuntenut mua, niin heti alkoi noi kivet lentelemään. Siellä ne heittelee vielä lisää. Kauheeta. Kattokaa, ihan samanlaiset tavat. Kiviä heitetään. Ihan niin kuin Abdullah Sultaan parsaani meillä Suolahdessa. Et kivet lentelee. No ei sentään räkinä. Ne ei sentään räkinä. Joo, ihan ei täällä on niinku ihan sama meininki kuin meillä Suolahdessa. Kivet lentelee ja uhkaillaan ja onkohan noin seuraavaksi tulossa Suolahteen sitten asumaan pummilla. Kiinteistöosakeyhtiö keittelee tie 2-4. Se on näköjään niillä verissä toi kiviä heittely ihan selkeästi. Oikein toi paperipussi, niin se oikein ropisi noitten kivien voimasta, kun ne lentäli. Täällä on pakko pitää turvakameroita. Turvakameroita pakko pitää päällä, kun tää on tää meininki tällaista näin. Olihan se Jooseppiakin siellä se yksi ihminen. Se on tää Suomessa tapa, että välitetään kuvaa ja informaatiota. Sen perustuslain 12 pykälä sallii, niin siellähän oli ihan vastaavallainen tilanne Joosepillakin, että uhkailtiin ja alettiin syljäksimään. Ja sehän rikko sen, sehän meni vielä pahemmaksi, kun se rippoi Joosepin tota kamerankin rikko. Oliko se iPhone, kamera, puhelin Joosepilla. Ja sehän rikottiin sielläkin. Siitähän on videoklippi. Mulla on kanssa se tallessa jossain kovalevyllä se videopätkä, missä Joosepi
Jooseppia tosiaan uhkailtiin. Hän vaan käveli siellä Kallioskadulla ja halusi keskustella ihmisten kanssa. Yksinäisiä ihmisiä, kun on paljon meitä Suomessa, niin että noin, ne alkaa heittelemään hiekkaa heti. Olisiko ihan 112? Ei varmaan poliiseja paljon vähät välittää, kiinnostaa, vaikka sekin on ihan videolle se Abdullah Sultan Barzanin tapaus. Niin ei poliisia, ei niin kuin vähempää voisi kiinnostaa se. Sitä saa aika pitkälle tehdä noita väkivaltaisuuksia, niin kuin poliisi kiinnostuu niiden tekemisistä. Virtaa riittää kyllä. Oo, siinä on taas Joosepille saldoa, alumiinia. Joo, joku semmonen vähän rauhallisempi paikka, niin mä voin tätä vapaa hyödyntää tosiaan sillä tavalla, että mä laitan niin korkealle. Ylättyisinköhän mä ihan Joosepin oma ikkunalaudalla laittaa tuon paperipussi. Mä en tiedä Joosepin ikkunaani. Jokuhan voisi mulle leakkaa se ikkunan sieltä YouTubesta. Katselijat ne täällä vavalla. Jooseppi alkaisi ihmettellä, mitä ihmettä paperipussi nousee hänen ikkuna eteen ja siellä on sitten valmiiksi on palautuspulloja. Tarjoiskohan Jooseppi teetä, jos semmoisen tempun tekisi. Niin Olavin katu, se on Olavin katu tuolla. Mäpäs kävelenkin tuosta vanha linja-autoasema pihan poikki. Niin Olavin katua en minä meinannut muistaa. Tiedättekö te missä Joosepin ikkuna on? Mulla on sen verran pitkä vapaa, että kyllä tää toiseen kerroksen ikkunaa kyllä yltää tällä vavalla. Pääseekö tästä välistä kulkea? Täällä on ihmisillä vapaa-aikaa. Meikäläinen on tälläkin hetkellä töissä. Googlella töissä. Jollakin on aikaa makoilla tuolla keskellä noita taideteoksia. Viittisiköhän kiivetä tuonne katolle, siellä olisi näyttäisi olevan jotain tölkkejä. Aika synkkiin paikkoihin mä löysin täältä itteni täältä Helsingistä. Tuolla yksi alumiinitölkki. Siellä on vielä juomaa. Nyt sitten vaan Kaisaniemeen. Tässä kohtaa Joosepilta on yleensä loppunut jo paukut. Se hyppää sitten jo asematunneliin. Olisikohan siellä ystäväni Rossi jakamassa vartiotornia tuolla asematunnelissa. Eikä se näin myöhään enää. Sekin on jo aika vanha mies. Se oli mulla meinaa työkaverina Rossi. Helsingin puhelimessa.
Se oli silloinkin kova vartio tornia jakelemaan työkavereille. Rossihan se oli vain mua vanhempi, mutta se sai kuitenkin jäädä siinä Helsingin puhelimeen. Ja tässä mä edelleenkin vielä hain sitä työpaikkaa. Olihan tää Olavin katu. Ei ole merkitty näitä katuja. Mä en muista, että tää Olavin katu on. Ei kun Simon, oliks tää Simon katu? Simon katuhan tää varmaan oli, eikä mikään Olavin katu. Onko tää pistetty tukkoa tää puoli, että tästä ei pääsekään. Pitääkö mun tuolta Kaivokadun kautta kävellä? Voi että tän kun olisi tiennyt. Pääseekö täältä? Kaivokatu on tuossa tukossa. Tuossa oli tuossa Kaivokatu kympissä iso. Matkatoimisto aikoinaan siellä tuli heidänkin EMS 12 000 puhelinvaihdetta huolettua. Tuossa pääsee jo tuonne makkaratalo edustaa kävelee ja sitten on vihreä pala. Siellä joku jätti jonkun putelin tuon. Tapellaanko siellä? Romaanitko siellä ottaa matsia? Vähän näyttää siltä. Hyvähän se on harjoitella välillä vähän otteluita. Tuossa varmaan. Ei nyt se lähti pois. Ei saanutkaan sitä. Varmaan mitä? Jolatsalla. Ei saanut sitä 40 sentin pulloa siinä. Se oli ihan niinku tyrkyllä. Viime hetkellä hän ehti se ottamaan omaa hallintaansa. Ei tippunut meikäläisen kassiin. Olisikohan tullut morasta, jos olisi romaani juomapullon napannut. Kävelisiköhän mistä nyt sitten tuosta? Tässä kohtaa Jooseppi menee sitten yleensä tuonne. Sielläpä meille on taas tölkki odottamassa. Ja Joosepin saldo kasvaa. Rakastakaa tekin toinen toisianne ja kerätkää itsellenne pääomaa. Se on kyllä, ei olekaan, se oli eksporttia. Hui. Alkaa jo puutumaan ihan sormet tässä striimatessa. Mä en vaikea lukea teidän chatteja tässä, kun mulla on sormet puutunut. Mennään tuosta Ateneum edestä. Kyllähän sitä voisi taksia täällä varmaan vielä ehkä pyöritellä, mutta täällä on noin olosuhteet muuttunut siitä lähtien, kun minä olen täällä töitä tehnyt rattia pyörittelemällä. Kyllä mä enemmän niitä puhelinhommista kyllä, siihen on saanut koulutuksenkin. Keskuskatu on vähän kaventunut viime näkymästä. Mitä toi punainen tuossa tekee? Eihän tässä ole liikennettäkään, eihän mun päällä nyt kukaan voi tulla tässä. Ihme sumppu tehty jalankulkijalla. Toi on aina toi ollut tuo katu niin kauhean kaasutettu, kun siinä kulkee noita busseja. Sen takia musta on varmaan tullut vähän outo, kun mä oon pikkupoikana tästäkin kävellen tuolta Kalliosta tullut keskustaan. Haistellut niitä. Justiin nenä sieraan ollut bussin pakoputken korkeudella, niin tietäähän sen, että kyllä se jättää jälkensä ihmiseen. Ihan ei voi normaali olla.
että treenataan, jos musta tulisi semmoinen kohtuullinen, kohtuukyvyt, kohtuujärjen omaava ihminen, kun tässä terve sielu on terveessä ruumiissa, niin se on vissiin se Renny Harlingin Planet Hollywood vissiin jo tehnyt konkurssin. Se oli tuolla se ravintola tuossa kulmauksessa. Eihän sitä ei varmaan enää siellä ole olemassa. Joo, kyllä tää on ihan täysin noita juottoloita täynnä tää. Onko Markitti lähtee liikkeelle? Ei oo kyllä paljon ohuempi tuo kuljettaja kuin Markitti. Se olikin mies. Nyt kyllä valitsen tuo toisen puolen tässä kohtaa. Kyllä täältä helposti nuorilta noi rahat otetaan, kun on niin paljon houkutuksia. Ei ole yhtään, miksei tässäkin voisi ihmisille opettaa jotain luonnontieteitä. Kuinka kiva olisi siinä opiskella trigonometrisiä funktioita. Ja nyt aika menee ihan turhaan lorvailussa ton kaljamukin ympärillä siinä. Semmoista rentoa filosofista keskustelua ja asioiden todistamista, että jos tämä asia on näin, niin se pitää todistaa, että se todella on näin. Ja hypoteeseja esittää, että onko tämä mahdollista, jos tämä asia olisikin toisin tai näin päin. Niin voitko sinä tämän hypoteesin jollain väittämällä nyt todistaa? Eikä siinä nyt pitää kauheata kiirettä pitää, että vastauksen voi antaa vaikka 10 vuoden kuluttua. Että internettihän se just mahdollistaisi, että kun ihmiset antaa toistensa sähköpostiosoitteet, niin sitten sen vastauksen voi siihen hypoteesiin kätevästi sujauttaa sähköpostilla ihan muutaman vuoden sisällä. Joo. Se on, ihmiset ei ole vaan osannut oikeasti hyödyntää internetin mahdollisuuksia. Tuossa mulla oli seinässä, mä olin kerran siellä Markun Neonissa tehnyt semmosia kuparisia laatikoita tuo talon seinään. Niissä oli sitten niitä firmojen mainoksia. Eihän niitä enää ole, kun tässä oli silloin Pukeva vai mikä tässä oli silloin se tavaratalo. Eikä ole niitä laatikoitakaan enää. Ne oli jotain kokoa, jotain metri kertaa 40 senttiä. Syvyys oli jotain 20 senttiä. Sen kokoisia laatikoita, kupa. Se oli metallirunko ja sitten mä tein niihin siististi kuparikannen, että sitten kun ne oli siinä aikojen saatossa, niin sai mukavan vihreän sävyn oksidoitu siihen. Täältäkin mä mennään täältä nuorten miesten kristillisen yhdistyksen kautta. Täällähän on Arthur Hotelli, joka on NMKY:n ainakin joskus siellä pyörittänyt. Koittanut saada nuoret miehet kristilliselle polulle. Hyvä jääkaappi on siihen laitettu. Ihan ove eteen. Niin jo tuohon tulee hieno hotelli sitten. Tuohon sitä purettiin yksi yliopistollinen laitos tuosta. Sääntutkimuslaitos, kun tuosta purettiin pois, ja nyt siihen on noussut jo tuo hotellin runko. Vieläköhän se tulee vielä tuosta korkeammaksi. Siihen tulee hieno hotelli.
helsinkiläisillä taas tarjota huoneita. Arturille on kova kilpailija tuosta hotellista tulossa. Tästä lähtee yksi aika pitkä semmonen tunneliverkoston sisäänajoramppi tonne Helsingin alamaailmaan. On sielläkin ihan joskus kävellyt. Jos oli sateinen päivä ja oli tulossa tuosta yliopistolta joltain turhanpäiväiseltä keikkahommalta, niin kävelin tuosta tunnelia pitkin. Siitä pääsi ihan pitkällekin kamppiin saakka. Kamppiin saakka pääsi siitä kävelemään. Tuolla on se, missä se suuaukko on. Tässähän se on, tämä Kluuvitunneli. Siitä tosiaan, se onkin nyt tällä hetkellä virat on väliaikaisesti suljettu. Siitä on viileätä kävellä. Silloin varsinkin, kun oli sateisia ilmoja ja puhelinasantoja, oli siitä kiva tunnelia pitkin kävellä. Ei siellä ole mitenkään kauheasti edes liikennettäkään siihen aikaan. Kylläpäs tästä tulee semmoinen voimaannuttava olo. Joo, siinä on taas 10 senttiä on tuota. 10 senttiä tuosta, kun tyhjennetään se ensin. Olipas lämmintä olutta. Pitäisiköhän sitä Joosepin ikkunoiden alta yrittää mennä, jos se fönsteristä vaikka kattelisi tätä livestriimiä, huikkaisi sieltä tai heittäisi tyhjällä olutpullolla päähän, että mene pois Marko Robotti. Pienenä poikasena, kun tässä on kävellyt, niin käsi yletti justiin tuohon kiviaidan päälle ja sitten oli kärsi ihan musta, kun sitä käveltiin. Sillä tavalla hierottiin kättä, niin käsi oli ihan musta sitten. Sillä kun pientä nenänpäätä pyyhkäsi, niin oli sitten nenäkin sen jälkeen ihan musta, kun pakokaasut, autojen lyijylliset pakokaasut värjäsivät sen ikävällä pölyllä sen kiven pinnan. Niin sitä ei silloin vielä pienenä poikana tiennyt, kuinka myrkyllistä se kaikki se Nokia-tomu voi olla terveydelle. Kyllä tuossa joskus tuli käveltyä tuon muurin päälläkin vielä. Hyppelehdin siitä. En onneksi koskaan kaatunut tuolle ruohikon puolelle. Siinä sitä on tullut käveltyä. Tässä oli erittäin huono tuota maakaapeli tässä tuonne yliopistolliselle puutarhalle. Tuolla toisella puolella oli semmoinen yhteisjakamo ja se oli päässyt kovasti kastumaan se paperikaapeli. Se uusittiinkin jossain vaiheessa. Se oli niin lahoksi mennyt siellä. Siinä aina piti vaihdella niitä pareja, että löytyi joku vähän paremmin toimiva pari. Mä en muista, mistä sinne mentiin sisään. Olisiko se ollut joku noista kahdesta ovesta oli, mistä pääsi sinne jakamaan sisällä. En vaan enää muista, kumpi niistä oli. Siellä oli oven. Tuossa kivijalassa oli semmoinen avainhylsy, mikä aukesi puhelinasentajan avaimella ja sitten pääsi sinne jakamoon ja suorittamaan niitä korjaustoimenpiteitä.
näytä, näytä kuvaa. Saavumme tästä pikkuhiljaa pitkän sillan kautta tänne kallioon. Siinä olisi kyllä jyrkkä mäki porthaani, jonka tuo vielä kävellä sinne. Ja sieltä, hei, löytyykö täältä ihan kokonainen kassillinen staffia? Ei, siinä on roskia vaan. Tuokin on niin, se olikin joku roska vaan. Kauempaa se näytti siltä, että siinä olisi ollut Joosepille jotain tölkkiä. Täällä muutkin ihmiset näköjään kuvailee. Onko täällä nyt niin hienot värit? Vähän on semmoista smogia täällä. Ihan luonnon tilassa tuo maisema minun mielestäni. Pakokaasuilla sävytettyä merimaisemaa. Joo, sitä on jo niin väsynytkin, että ei sitä Joosepin kanssa just enää jaksaisi kauheasti enää keskustellakaan. Ja kai se Joosepikin jo nukkuu, jos se meinaa huomenna lähteä. Tuolla olisi Joosepille 10 sentin puteli, jos se on palautuskelpoinen. Näyttäisi ihan, että se olisi 10 sentin pullo. Kokeillaanpas sitä. Katsellaan ja tunnustellaan, mitä se on lajia. On se, kyllä sitä 10 senttiä saa tuosta. Mä taidan. No en, kävellään tuosta nyt Hakaniemen kautta. Vähän ajattelin, että kävelen tuolta Paasikatua pitkin. Se on vähemmän noita pakokaasuja. Ei, striimi ei loppunut, kun nyt mennään tuossa tuon. Tuossa oli ennen aikaa semmoinen tavaratalo Centrum. Ja minua jymäytettiin lapsena aika pahasti, kun minä luulin, että koulukaverini lähtisivät minun kanssa elokuviin sitten perjantai-iltana ja odottelin tuossa sisäänkäynnin kohdalla sitten kotvasen ja kun ketään ei tullut, niin huomasin, että minua oli jälleen kerran taas raskaasti petetty ja siitä sitten pahoitin mieleni ja sain vielä mielen pahoittamista lisää, kun maanantaina olin koulussa ja koululaiset siellä ilkkuivat, että he olivat tuolta vastapäisestä merihotellin tuosta terassilta sitä minun odottamista katselleet. Ne oli jossain tässä kohtaa ne. Tää on muuttunut tää liiketalo, mutta tuossa oli ison tavaratalon pääsisään käynti, josta ahkerasti varsinkin lauantaina niin ihmisiä tuli sisään. Siinä oli jo itsessään hankala odotella. Tuolta ne koulukaverit sitten olivat minua odottelemista, niin ai siellä virkaveli teki 15 apinakalja tölkin taisi hän löytää siitä. Nythän minä olen sitten taas edellä häntä, että jos täällä on vielä lisää alumiinia, niin löydän ne sitten ennen häntä. Tästä on vielä jonkin verran matkaa tuota Helsingin kadulle.
kyllähän sitä on meikäläinen tottunut näihin loputtomiin kävelyihin ja tölkkien etsimiseen. Senkin ajan olisin voinut käyttää paremmin hyödyksi. Noitte luonnonlakeja tutkimalla, matematiikan saloihin tutustumalla. Mutta sitäkään ei jaksa tehdä, jos ei sulla ole hyvää kuntoa. Pohjakunto pitää olla hyvä, että niitä ylipäätään jaksaa tutkia kaavoja ja perehtyä niiden toimintoihin. Kyllä tämä antaa hyvät pohjat sitten luonnontieteiden harrastamiselle tämäkin. Joo, jos D. Jooseppi vaikka seuraa tätä, niin mä voisin kävellä sinne aika lähelle Joosepin kämppää. Sitten mä voisin siellä sen jälkeen, kun olen piilottanut tämän pussillisen pulloja, niin voisin sitten jäädä odottelemaan kotvaseksi, jos Jooseppi vaikka haluaisi minulle soittaa tähän minun julkiseen numerooni. Sitten me voisimme keskustella siitä, että kuinka robottimainen se Marko nyt sitten oikaan onkaan ja kuinka henkevä on Jooseppi sitten, että ottaisimme niin kuin selvyyden toinen toisistamme ja selvittelisimme, että minkälaisia ihmisiä sitä oikein ollaankaan. Ja niin tuolla on marketti 24 tuntia auki, että sieltä saa ravintoa, ei tarvitse nälkää nähdä kalliossa. Kyllä se oikeasti jaloissa alkaa jo tämmönenkin kävely tuntumaan, vaikka Jooseppi jo tämän matkaan sitten meneekin tuota ihan raitio, ei kun tuolla metrolla kulkee. Jaa, siinä on tommonen remontti menossa tuossa kohtaa. Talo on purettu. Mitä onko siinä joku sateenkaarijengi vallottanut sen talon? Ettei taudit iske laittanut muovia koko talon. Ja tääkin. Tässähän on kanssa ollut yksi metron sisäänkäynti. Se on nyt ilmeisesti suljettu väliäksi. Ja siinä menee virkasisko, onpa sillä joutusa askel, kun ei meinaa perässä pysyä, se painaa menee tuon aika hurjaa vauhtia. Onkohan se tehnyt yhtä pitkän matkan, että kun olen minä Suolahdesta saakka tullut tänne. Suolahdesta tullut hänen huudeilleen näitä tölkkejä keräilemään. Joo, kyllä se mua jätättää, ei pysy perässä, ei. Tuollahan sitä on asuttu tuolla neljännen linjan ja portaani kadun kulmauksessa, kulmatalossa. Nuorena on siellä asuttu varmaan johonkin seitsemään ikävuoteen saakka. Nää se löysi. Pahus sai löydettyä sieltä tölkin. Ei jää vaihtamaan kuulumisia. Hän on kiinnostunut vain tölkeistä, vain alumiini häntä kiinnosti.
se onkin paljon laihempi kuin minä, niin se jaksaa kyllä noilla kintuilla ottaa askelia. Tämmönen 110-kilonen alumiininkeräjä, niin ei kyllä pysy perässä, kun on vielä ylämäkikin tässä. Ja niin tuolla Siltavuoren penkerelläkin sitä on tullut joskus joitakin kursseja käytyä. Se on tuosta Kallion kirjastosta oikealle. Sielläkin on yliopiston auditoreja. Siellä kyllä aika pitkälle kerrattiin. Ammattikoulussa jo opittuja sähköopin peruskaavoja, Kirchhoffin peruskaavoja ja vastusverkkoja laskimme siellä antaumuksellisesti. Hyvää harjoitustahan se oli. Täällä tosiaan, tuolla jossa oli se parveke, missä mä oon 7. ikävuoteeni saakka asustellut. Sitten asustelin Töölössä ja senpä jälkeen sitten muutin kauas keskustasta tuonne Pukinmäkeen. Pukinmäkeen, josta tieni vei sitten Lauttasaareen. Lauttasaaren kautta Huopalahteen, siihen Munkkinemme Ramsaurannan ihan siihen risteykseen. Mekelinen, kato kun se on, ja Ramsauranta. Kyllä se toi virkasisko vaan jätättää, ei pysy perässä. Ei pysy perässä, täällä pitää olla kaupungissa kovaa, että pärjää. On mulla kyllä noita lasipulloja tossa, että jos hän vaan on pelkkää alumiinia kerännyt, niin ehkä ne noi lasipullot oli virhe ottaa matkaa mukaan. Oho. Nyt mennään kyllä vähän eri reittejä. Mä en käy 5. linjaa niin kuin Frederik. Käännyn tuosta tuonne vasemmalle päästäkseni mahdollisimman lähelle idolini Joosepin huudeja. Siellä sitten ehkä hetken levähdystauko. Tuossa on jo sen verran korkeita puita, että noihin ei mun onki vapani kyllä yllä, ei sitten millään. Se ei yllä noin korkeisiin puihin enää. Tuolla voisi olla tuolla puistossa vähän pienempiä, mutta tää ei ole sitä Joosepin sitä toimintaympäristöä. Se ei tässä karhupuista ympäristössä ole kyllä ollut tapana toimia. Huhhuh. On taas tullut käveltyä vähän niin rankasti, että pitäisi kyllä päästä johonkin istuskelemaan. Leputtamaan koipia ja nauttimaan Kallion. Siinä on tölkit pistetty päreiksi. Kallion löyhkääviä tuulia, hajuja. Nyt ainakin nuo putket. Viemäriputket levittää semmoista omaa tuoksua ympäristöön. Ihmiset vääntää sinne tavaraa torven täydeltä. Oho. Nyt on vaihdettava kyllä striimauskättä tässä näin. Onkohan nämä yhtä hyviä nämä striimit, kun Jooseppi pystyy vetämään. Tällä kunnolla kyllä ei varmaan niin laadukkaita. Eihän mä vaihtanutkaan sitä kättä. Mun piti vaihtaa kättä. Mä vaan puhuin siitä kädenvaihdosta, mutta en sitten vaihtanutkaan. Nyt vaihdoin. Malmille. Mitä mä Malmilla teen? Miksi mun pitäisi tulla Malmille? Onko siihen joku erityinen syy?
Malmillako nyt tapahtuu? Voitteko vähän valaista, mitä siellä Malmilla nyt oikein tällä hetkellä tapahtuu? Jotain merkittävää, johon Marko Vanhaisen pitäisi ehdottomasti osallistua, kun kutsu on käynyt Malmille. Siitä löytyy taas 10 senttiä pieni kalinkkapullo. Joo, kyllä siitä 10 senttiä pitäisi tulla. Kyllä ne on yksinäisiä nämä meikäläisen reissut, että siellä on Kaarlen katu, sielläkin on ollut meillä aika pitkäaikainen Helsingin puhelimen toimintalo. Mä en tiedä, onko se enää. Siellä oli Kaarlen kadulla, oli jopa ullakolla ampumarata. Ampumarata, jossa sai ampua ihan kovilla. Tosin 22 kaliberin oli se järeen sallittu ammus, mitä sai ampua. Sitä järeämät tuppas vähän menemään peltikatosta läpi ja aiheuttaa vähän hämminkiä, jos ne joutuvat jonkun ihmisen tiellä. Alkaako tää uusien shortsien kuminaaho jo vähän pettämään, kun joutuu vähän nostamaan noita shortsia ylöspäin. Nyt mä oikeastaan ymmärrän sen, että minkä takia Jooseppi on aina metrossa ihan hiljaa. Koska varmaan häntäkin, jos hän selostaisi siellä metrossa paljon eri asioita, niin häntäkin samalla tavalla hikoiluittaisi kuin minua nyt tällä hetkellä. Hiki on kova. Niinhän se sanotaan, että hiellä sinun on leipäsi ansaittava, että se on tehtävä duuni ja hikoiltava. Silloin sitä on niin kuin kunnon työmiehen mainassa. Hiki virtaa. Jooseppi ei varmaan aikaansa viedä täällä Kallion kuppiloissa. Eikö Tarja Halonen ole joskus asunut jossain näissä taloissa joskus nuorempana? Mulla on semmoinen käsitys. Kallion kasvattihan hän Tarja Halonenkin on. Tiedän, vaikka olisi joskus ollut vaikka samalla luokalla täällä Kalliossa Tarja Halosen kanssa. Ei varmaan, on hän sen verran vähän vanhempi minua. Vähän eri sukupolvea. Ihan kohta me ollaan Joosepin kortteerissa. Eihän varmaan me emme kontaminoidu tänä iltana Joosepin kanssa, kun Jooseppi ei varmaan tätä striimiä seuraile. Täällä vaan täytyisi nyt hyvä, olisiko toi kioskin katto semmonen hyvä paikka. Mitähän pitkä Jooseppi on? Yltäisköhän? Minähän melkein yllän tuolle katolle. Yltäisköhän Jooseppi tuonne? Onkohan niin pitkä? Tässä ei kukaan näkemässäkään, jos sinne tämän piilottaisin niin, että näkyisi vain tuo Joosepin täytyisi varustautua jollain semmoisella kahvalla, vaikka sateen varjolla. Katsotaan, yllänkö mä ihan tuosta heittää tämä pussin tonne Joosepille. Kyllä mun pitäisi se tuonne saada, mutta sitten, että jää se kahva justiin. Mähän voin käyttää laittaa tää kamera vähän tuonne kauemmas kuvaamaan tätä operaatiota. Mä pystyn hyödyntämään vapaa siihen, että piilotetaan tuo Joosepille. Kamera tuohon. Näkyykö se sinne ylös? Thank you.
Näkyköhän se tonne? Siellä on nyt Joosepille kuulkaa piiloitettu yksi paperipussillinen pulloja. Kunhan jos huomenna lähtee sinne pullojen keräyskierrokseen, niin siellä on odottamassa. Siihen vielä yrittää hyvin jollain, vaikka hengarilla yllättää tuohon pussiin. Siitä saa Jooseppi itselleen hyvän startin illan kierrokselle. Että semmoista. Tietenkin nyt jos tästä Marko on käänteinen pullon keräjä. Harvempi lähtee kävelemään, kätkemään pulloja. Niin, mä oon ehkä vähän poikkeava yksilö, mutta voi olla tsekiä, että jos Jooseppi, niin tuota... On mulla kauheasti. 313 kilometriä on mun tuota, missä mulla on tulet. Tuo Keski-Suomessa. Keski-Suomessa on tulta 313 kilometrin päässä. Olisiko heti taas ollut Joosepilla? Eksporttia siinä lukee ihan selkeästi. Tulta löytyy 313 kilometrin päästä. Siinä ehtii vähän alkoholisoituneempikin mies tai nainen selvitä sillä matkalla. Tekisi hyvää kelle vaan. Ihan polkupyörällä kuljettava matkahan se on. Olisiko siinä mulle teepaita? Onko se liian pieni? On se lasten kokoa. Minnekähän se ripustaisi joku maratonari, sen on siihen unohtanut. Jooseppi voi soittaa nyt mun tuohon faninumeroon. Faninumeroon, pistetään se tuohon. Tuossa on varmaan lähtenytkin tuo paita. Siitä löytyy paita. Oli mulle ihan liian pieni. Täällähän se Jooseppi. Onko se tullut ihan ulos saakka odottamaan, jos se näkee meikäläisen striimin? Onhan se ihan kiva. Eiköhän se nuku siellä onnellisesti. Onnellisesti nukkumassa. Sillähän oli vitsi joku koirakin taas pitkästä aikaa. Ei näy Jooseppia täällä, vaikka mä oon moneen paikkaan piilottanut Jooseppille pulloja ja tölkkejä juuri hänen löydettäväkseen. Tässä talossa muistaakseni, onko se toi B-porras tai... Onko siellä muuten, onko Jooseppilla muuten painonappi? Se olisi kyllä hyvä. Ei siitä pitää numerokoodilla pääsee sisään, mutta ei ole Jooseppilla tuota semmoista niin kuin suoraan pystyisi huoneistoon soittaa. Ja sitten on kamera on vielä. Ei nyt Jooseppi ja Markon ekot ei kohdannut. Nukkumaan jo. Mulla on vielä 313 kilometriä kotiin. 313 kilometriä. No, onko sillä lasit tällä puolella? En minä tiedä. Annetaan Jooseppi olla rauhassa. Sehän menee kotirauhan törkeäksi. Törkeä kotirauhan häiritseminen, jos minä alan Jooseppi ikkunoihin laittelee. Nyt mä kävelen kuulkaa puntolleni ja alan nauttimaan 313 kilometrin kotimatkasta punton ilmastoinnin toimiessa ja antaessa viileätä ilmaa, kun ei täällä kukaan sukulainen haluaisi Markoa ottaa luokseensa tänään. Eikä ottanut kyllä
monena vuotena aikaisemminkaan. En ole semmoinen suku, niin vähän semmoinen musta lammas ilmeisesti. Ei Marko ole tervetullut tänne. Tää on niin. Mä oon esimerkiksi mun serkkupojankin kanssa ammattikoulussa, ammattikoulun aikana, niin samaan aikaan oltiin bussipysäkillä. Tuossa oli muuten tässä Flemingin kadulla, tuossa oli R-kioski, siinä mä oon ollut töissä Flemarilla. Mutta serkkupojan kanssa oltiin samaan aikaan bussipysäkillä, niin minä häntä tervehdin, hän ei sano sanaakaan. Sitten yhden kerran oli vielä mun luokkakaveri Jouni Hussu, se justiin mikä pääsi siinä Suomen pääesikuntaan puhelinhommia tekemään, niin hän oli siinä bussipysäkillä ja sitten kun oltiin koulut taas oli alkanut seuraavana päivänä, niin hän kysyi, että tunsinko minä tämän pojan siinä bussipysäkillä. Joo, hän oli mun serkkuni. Että sellaista tämä touhu täällä Helsingissä oikeasti on. Näin se kuulkaa menee. Jäätävää suorastaan. Ei anneta armoa. Piahan täältä pääsee punto vie. Punto tuo ja punto vie. Ei mulla pitkä matka tästä autoni luokse. Suoritin tämän legendaarisen Joosep, D. Joosepin kävelylenkin. Kyllä tässä hyvin pysyy kunnossa, kun tämän kävelee useamman kerran viikossa. Niin vähän kunnioitusta ja respektiä Joosepille. Eihän mikään ihan turha mies ole. Siellä Keski-Suomessa on vaan kävelyreissut vähän toisenlaisia, että siellä on sitä enemmänkin sitä luonnon ihmeitä vaan. No just niitä luonnontieteitä, niistähän mä oon paasannut koko ajan teille. Luonnontieteestä paasannut teille koko ajan. Sitten mä moitin niitä, kun siellä on sitä luonnontiedettä siellä Keski-Suomessa, että Fibonaccin kuviot on jatkuvasti esillä noissa kaikissa kasveissa ja terälehdissä. Niin Fibonaccin kuviot, joo, se on semmoinen toistuva sarja, mitä noi kasvikunta aika pitkälle noudattaa. Joo, vielä paljastuu sekin, että onko punto säilynyt ehjänä täällä Helsingin ytimessä. Siellä ei mikään säily siellä Keski-Suomessa, että siellä kyllä hajotetaan ihmisten kulkuvälineet, vaikka ne on siellä ne on paljon tärkeämpiä asioita, kun täällä Helsingissä on bussit ja raitiovaunut ja metrot ja pika- ja raitiovaunut, niin, ja lautat pääsee tuonne Seurasaareen ja Suomenlinnaan, niin täällä jos auto hajoaa, niin sulla on aina vaihtoehtoja. Siellä ei välttämättä Suolahdessa et saa mitään taksia aina välttämättä, kun siellä liikut tai olisi tarvetta sille taksille. Niin tässähän se kanssa Jooseppi sitten aina välillä poikkeaa palauttelemassa näitä löytämiänsä pulloja tässä 24 tuntia auki olevassa S-Marketissa. Joo, meitä suolahtalaisia tulee varmaan tänne valtavasti, kuulkaa, tämän saman reissun tekemään, että ihmettelemään näitä huudeja tänne, kun Jooseppi on meille opettanut, meille junttisuomalaisille sinne Keski-Suomeen. Mä olin vaan nyt ensimmäinen. Olin ensimmäinen, joka striimissä. Tuostahan se Jooseppi menee aina tuosta. No tehän sekin koukkaus nyt ja katsokaa, siinä on sitten Joosepille 15 senttiä, vai onko se, voisi olla export. Ei, kyllä se on palautuskelpoinen puteli. Niin piilotetaan se jonkun sähkömuuntajan taakse.
sähkömuuntajan taakse, mistä Joosappi sen saa sitten striimin, katsoa tämän striimin ja etsiä sitten. Tuossa olisi yksi vaihtoehto, tuo vaikuttaa vähän turhaa helpolta. Viedään se vähän vaikeampaan paikkaan. Tämähän voisi enemmänkin katsella muittenkin. Olisiko se tontsaan se 42 kilometriä lenkki, minkä se teki. Katsoa sen video ja sitten kävellä se perässä. Mä muistan, että Tontsalla oli joku semmonen striimi, missä se käveli. Nyt ei tää kantosysteemi oikein toimi, niin Tontsa käveli 42 kilometriä. Mähän kävelin sillä, kun mä Helsingissä asuin, niin 50 kilometrin lenkkejä. 12 tuntia meni siinä aikaa. Se on aika kova saavutus. Mutta sen jälkeen on jalat ihan oikeasti. Niin jalat on vesikelloilla. Tuossa se onkin se yliopiston opetusyksikkö, missä mä oon Kirkkoffin kaavoja joskus kerrannut ja laskenut noita vastusverkkoja. Vaikka se oli kyllä niin kuin kertausta. Nehän on ne kaavat kyllä tullut opeteltua ammattikoulussa jo. Olihan se kiva niitä opiskella ja minä yhden vastusverkon jopa ratkaisin fiksummin kuin opettaja sen ratkaisi. Hänkin oli opiskelija varmaan. Mutta sehän on just semmoista tietojen vaihtoa. Se, kummastahan se Jooseppi kävelee? Musta se kävelee täältä vähän pidemmältä. Ei se tästä mene. Täältä se muistaakseni kävelee. Tässähän on ollut joskus aikoinaan muina Pengerkadun poliisiasema ollut tässä. Mitä mulla on semmoinen muistikuva, että joku teki tubettaja siitä autiosta Pengerkadun poliisiasemasta, niin teki jonkun videon, kun se oli ihan tyhjillään. Siellä oli papereita ja jotain vanhoja kuulustelupöytäkirjoja löytyi sieltä. Joku semmoinen muistikuva mulla on, että joku olisi tehnyt. Se oli ihan silloin joskus 2008-2009, kun YouTube oli ihan uutta. Jos joku sellaisen video löytää YouTubesta, missä on hylätty Pengerkadun poliisiasema. Eikö se tässä talossa ole ollut? Kivijalassa tai jossain. En ihan niin tarkkaan tiedä, kun en ole siellä putkassa ollut, enkä tiedä. Siellä on varmaan hyvät sitten kellarissa, niin hyvät noi. On tuossa vielä kaltereita. Kaltereita on jäljellä. Tuolla kohon ne sellit on ollut. Pengerkadun putkan. Siellä on hyvät varmaan noi säilytystilat. Ei kukaan pääse sinä. Toihan on eksportti, eikö ookin? Eikö toi ole? Eihän toi mikään palautustelpulla ole. Voi se ollakin. Mulla on vähän vaikeuksia, kun mulla ei enää muotipussiin, niin mä en saa kannettua sitä. Ei ole semmoiset, niin kuin jotkut onnettavat 48-millisestä puusta tehdyt rimat ja sitten jotain kananverkkoa, mistä pääsee niin kuin potkaisemalla luokkaa niin kuin läpi. Pengerkadulla on varmasti tuossa vähän järeimmät. Nyt täytyisi tälle tolkille löytää semmoinen hyvä piilo. Jemma. Tää on justiin se reitti, mitä pitkin toi D. Jooseppi kävelee. Onkohan täällä joku oma D. Joosep, niin kuin semmoinen jengi, että ne suojelee niin kuin omia etujaan täällä. Ja sitten jos joku Keski-Suomesta joku robottimarko tulee, niin alkaa niin kuin vähän ojentelu hommiin täällä sitten. Ei se ihan niin vaan käyttää tänne, vaan tullaan niin kuin meidän huudelle.
Kyllä näitä anniskeluravintoloita täällä kyllä riittää ihan joka kortteliin. Tässäkin on tämmönen miellyttävä istuskelupaikka. Siellähän on iso tila tavallaan hukkaa. Aika harvinaista, että tämmöisessä kaupunkimiljöissä on näin iso tila niin kuin hukattu ja jätetty rakentamatta. Ui, ui. Kohta loppuu tää puhelimen kädessä pitäminen. Voi tarvii enää loputtomasti pitää käsissä puhelinta. Tuossa vasemmanpuoleisessa talossa, niin siinähän junarata meni tuosta alitse. Mä oon jopa joskus lapsena, kun täällä on asunut, niin nähnyt, kun juna on mennyt sitä. Tavarajuna on ajettu siitä raiteita pitkin. Se on mennyt tuon talon kellarista. Siinä on aukko. Moni ei tiedä, että siinä on ollut ratakiskot. Ihan höyryjunat ovat siitä ajeskelleet tuosta tuon rakennuksen alitse. En tiedä, onko se joku viljavarasto sitten ollut alun perin, mutta siinä oli ratakiskot ja juna. Juna on siitä puksutellut tuosta talon alitse. Kohta nähdään, onko punto säilynyt ehjänä vai onko se hakattu joka ikinä 4 senttimetriä, mitä puntossa on, niin hakattu lommoille. Ja niin, nyt taidanpa sitten piilottaa sen viimeisen tölkin tänne, kuulkaa ihmiset. Onko se tuosta hyvin näkyvillä? Tuohon taidan tämän piilottaa nyt sitten Joosepilla. Tai tänne, laitankin tuonne taakse. Tuohon laitan Joosepille. Siellä se on Joosepille piilossa. Et muistakaa tämä tuota, onko tässä mitään numeroa tässä pysäköintiautomaatissa, niin 466 tuonne kyltin taakse olen sinne piilottanut Joosepille sen ehkä ensimmäisen. Nyt sitten teidän on helppo sanoa sitten, kun Jooseppi lähtee kierrokselle, että ne tiedätte jo minkälaisen tölkin hän tulee näkemään. Ja jos olette kaikki pistäneet muistiinpanoihin tämän reitin varrella, niin kyllä Jooseppi ihmettelee, kun aina kun te sanotte, niin löytyy sitten just se kyseinen tölkki sieltä löytyy. Jooseppi on ihan ihmeessä, että ei voi olla totta. Että selvän näkijöitä, kun te siellä olette. Täällä on punto ollut kaikki nämä tunnit. Onko tässä paljon tässä mennyt aikaa? 3,5 tuntia. Eihän se hyvä ulkoilustriimihan tässä tuli. Tulihan siellä vähän piimää juotua. Ja Itäkeskuksessa tuli nautittua sitten sushikin. Ei kun niin, mä söin sitä. Joo, kyllä kaikki renkaatkin on ehjänä. Joo, nyt alkaa sitten se ajelu sinne Keski-Suomeen. Vain 300 kilometriä on mulla matkaa. Tää on näin leveä tää. Näin leveä on tää onkiväline, että te voitte soittaa minulle, kun minä lopetan tämän striimin, niin voitte soitella. En tiedä, tuskin helsinkiläiset juuri ovat muuttaneet tapojaan, että ne kauheasti tarjoisi tällaiselle hepulle, mitä just mahtui tuo onki tuonne sisälle. Mulla on täällä lähilasitkin, että mä näen teidän chattikommentit, minnekö mä laitoin mun lähilasit. Missähän ne on? Ja ne on tuossa muuten, tuossa kassissa on lähilasit. Otetaan ne esillä. Eipä ollutkaan siinä.
Jaa niin, nythän mä muistankin. Määhän laitoin ne vallan tonne taakse, ettei ne missään narkkareiden nähtävillä. Juu, tuolla on tuo kassa. Siellä on mun lähilasit. Saan ne päähän, kun pääsen tuonne. Eikä ole mitään sakkolappuukaan tullut. Tää on ihan 24. Tuolla se on tuo kyltti. Tässä saa pysäköidä 24 tuntia, eikä tarvi mitään laittaa mitään pysäköintikiekkoa, ei tarvii laittaa. Joo, kun mä saan noin lähilasit päälle, niin mä voin lukea teidän kommentteja, mitä teillä on kerrottavana tästä illan striimistä. Ja niin, pitäisikö sieltä hakea vielä ne, siellähän oli siellä roskislavalla niitä loisteputki, lamppuja, ihan näytti uusilta osa olevan, niitähän voisi käydä sieltä hakemassa. Tuossa mulla on lähilasit, mä enää lukee teidän chatteja. Nyt pääsee lukemaan. No niin, mäpäs katon noin vanhat ensin tuolta chatit, mitä siellä on kirjoitettu. Mukava olisi kotimatka liveäsi seurata. Niin, voihan sitä laittaa. Jatka livettämistä, Marko. Olis vaan kannattanut pokata joku hehkeä leidi mummo tunnelista ja mennä lämpimään yöksi. No eipäs tuota tullut mieleen. Vieläkö Marko ajelet tuolla köyhien autolla? No, eipäs tää ole parempaa varaa. Kotiin ajo. Kyllä on vähän pimeätä ajella. No en kyllä pysy, se vaan väsyttää. Sakko, rysä. Puntolla ei ole paskottu rikki. Kaikki on hei ehjänä. Miksi maalasit spraymaalilla puntoa? Näyttää tosi rumalta, kun on sataa ja eri sävyä punaisesta. Se on vaan pohjamaali, ettei se ruosto. Sen saa kyllä hiottua sitten pois. Ja siis pohjamaalin päällehän tulee kuuluu laittaa sitten pintamaalia, mitä mulla on jo valmiina. Mutta nyt mä kyllä keskeytän tämän. Mä ihan oikeasti johonkin vähän lepäämään, meen silmät kiinni, että mä en jaksa ajaa. Seuraavat 313 kilometriä takaisin Suolahteen. Heippa!